Joo, tervetuloa siellä. Vieraitkin pikkuhiljaa alkaa tulee, niin voidaan ruveta höpöttelemään. Ei ole vielä paikalla ketään näköjään, ainakaan mulla ei näy. Mä en tiedä, näenkö mä edes nyt, kun mä oon tälleen vieraana, niin näenkö mä sieltä jostakin sen katsojamäärän, ainakin silloin kun itse tekee, niin tiettynä Nyt siellä on, kertaa. joo, nyt siellä on 10. Matti, no niin, nyt on säädöt tehty. Eli Hienoa. tervetuloa kaikille katsojille ja tervetuloa Kati Hofström. Kiitos, kiitos kutsusta. Tämä on mun podcast on saanut tuossa ihan vähän aikaa sitten, mä nimesin sen nyt niin. Tervetuloa Harmonian lähteelle. Eli Kuulostaa hyvältä. joo. Että tosiaan Kati Hofström ja haluatko vähän tähän heti alkuun kertoa ihan omilla sanoin, että mitä sä teet ja tavallaan tämmöisille, jos ajatellaan, että täällä on vaikka katsojia sitten, ketkä ei ehkä vielä tunne sua. Joo, no sen verran voin esitellä itseäni, että mistä mut varmaan nyt nykyisin tunnetaan, niin on tämä meidän Tuulen tyttärien YouTube-kanava, mikä me ollaan perustettu ystäväni Soilen kanssa noin 1,5 vuotta sitten. Ja siitä nyt lähinnä, sitä ennen oli varmaan semmoinen aika perus nobody, kenellekään kukaan tuntenut mua mistään muusta kuin sunnuntai-pullamainoksesta, missä oli 17-vuotiaana ja ehkä jostain vähän musiikkijutuistakin, mutta se, mihin on ehkä nyt profiloitunut ja miksi varmaan nytkin on tämä sun vieraani, niin on tosiaan tämä Tuulen tyttären kanava, joka perustettiin vähän semmoisesta sisäisestä pakosta. Se kasvoi vaan kauhean suureksi semmoinen tunne, että nyt täytyy perustaa kanava. Eikä me oikein tiedetty, että mikä juttu. Me haluttiin vaan jotenkin ilon kautta lähteä tuomaan ihmisille toivoa, kun jotenkin maailman energiat oli niin synkeät ja synkenevät siinäkin vaiheessa jo. Ja perustettiin se kanava ja lähdin sinne tekemään alkuun ihan vaan korttitulkintoja. Elvytin sitä semmoista jotakin nuoruudessa harjoitettua taitoa. Sehän lähtikin ihan uudelle jengalle sitten siitä melko piankin. Ja mistä on nyt melkoisen paljon tässä puhunut, niin on semmoinen juttu, että sain sitten kanavoinnin taito sinällään on ollut mun nuoresta asti jo, mutta mulle alkoi sitten tulla kanavoitua tietoa, tosi tosi nopeata tahtia, hirveät määrät sitä tekstiä alkoi tulla. Mä aloin julkaisemaan niitä tuolla kanavalla, kun ensin vähän vastustelin. Mun egoni vastusti sitä aika paljon sitä, että voiko tällaista julkaista ja kaikki pitää mua ihan hulluna. En mä tiedä, pidäkö mä itsekin mua itteeni hulluna. Mutta se aika äkkiä osoittautukin, että se kanavointu tieto, kanavointi ja se kanavoitu tieto oli se juttu nyt ilmeisesti, miksi nyt sitten aloin sitä kanavaa tekemään ja toki Soilen kanssa tehdään yhdessä sisältöä ja puhutaan myös henkisistä asioista, tietoisuuden avautumisesta, tämän ajan energioista. Meillä on aika laaja kanssaskaala, jolla on myös pyydetty vieraitakin. Mutta, jos mä nyt silleen tiivistän tämän, niin toi kanavoitu viesti, mikä mulle nyt sitten tuodaan tuolta galaktiselta federaatiolta, en tiedä minkä verran sun katsojat tietää, tai on tästä aiheesta tietoisia, varmasti suuri osa onkin, niin sieltä on tulossa siis kirja siitä kanavoidusta tiedosta ja se viesti, mikä sieltä ihmiskunnalle tällä hetkellä tuodaan, niin se on varmaan aika lailla se pääjuttu, mikä on tällä hetkellä mun tehtävä ja aika iso tehtävä onkin ja välillä tuntuu, että mihinköhän saappaisiin mä oon astunut, kun että se on aika välillä vähän hämmentävääkin, mitä kaikkea tietoa sieltä niin valtavan nopeasti tuodaan, mutta tiivistettynä mun ammatti on alun perin sairaanhoitaja, sitten mä oon yrittäjä ja oli tarkoitus kääntää sitä mun omaa yritystäkin semmoiseen enemmän luontaishoitojen ja energiahoitojen ja tämmöisten maailmaan, mutta se ei lähtenyt oikein siinä vaiheessa, kun mä sitä suunnittelin ne vielä vetämään ja nyt mä ymmärrän miksi, että kun tämä kirjaprojekti tuli tähän, niin se vaatii aikaa ja tilaa, mutta tämmöisiä juttuja tässä puuhastelen ja tuon tietoa ihmisille ja ennen kaikkea musta tuntuu, että mä tuon semmoista toivoa siinä sanomassa, mikä sieltä tuodaan, että meillä ei suinkaan ole tulossa maailmanloppu, vaan mehän oikeasti siirrytään uuteen aikaan, jossa asiat tulee muuttumaan. Lyhyesti näin. Joo, kiitos. Se oli oikein
hyvä. Siellä tuli itse asiassa vähän tämmöisiä puheenaiheitakin, että mä tuossa äsken kävin kaupassa, niin vähän kuuntelin siinä viimeisintä kanavointia ja yritin siitä saada semmoista kuvaa, niin tuo juuri on mullekin tullut semmoinen olo, että toi on tämmöinen, toi teidän kanava on semmoinen toivon kanava, juuri niin kuin sanoit, että mulla on vähän kans voin samaistua tuohon, että ehkä se menee aikaa, että se myös asettuu se kanava semmoiseen johonkin kontekstiin, että se on helposti vähän semmoinen, että on vähän aika paljon kaikkea erilaista. Mutta mun mielestä se myös tekee tästä aika niinku viihdyttävää tehdä, kun voi mennä vähän sillä fiilikselläkin, että no mitä tänään tehdään. Että osaisitko sä sanoa, että mikä on sun lempi semmoinen, onko sulla mitään lempijuttua, mitä sä näistä kaikista sitten tykkäät eniten tehdä, kun sulla on tarotkorttitulkintoa ja sitten sulla on se kanavointi, minkä sä oot kirjoittanut, niin onko se just tämä kirja sitten, mikä on se jotenkin se mielenkiintoisin ehkä sulle? Se on kyllä mielenkiintoisin ihan ehdottomasti ja se tällä hetkellä kyllä työllistääkin varmaan eniten niinkin paljon, että sitten ne kaikki muut tehtävät, mitä siinä on jo aloitettu ja alulle laitettu, niin koen aivan jatkuvaa huonoa omaa tuntoa siitä, että mä en kerkeä tekemään kaikkea sitä, mitä mä oikeasti ihan sydämestäni haluan tehdä. Et tiedän, että multa paljon siis tilataan myös korttitulkintoja ja ne on siellä jonossa, ihmiset odottelee kärsivällisesti ja sitten jossain vaiheessa tulee tiedustelu, että niin, että ajattelitko tehdä vai mitä. Mutta että mulla on monta asiaa, mitä haluaisin tehdä, jos taas ihan mun kokopäiväinen työ, että mä saisin tehdä tätä ihan vaikka 7 päivää viikossa niin paljon kuin vain jaksaa. Tai että voimat tietenkin antaa myöden, niin toi kanavointi, sieltä on tullut niin valtavan paljon tietoa myös itselle, että se on tietenkin tosi mielenkiintoista. Ja sitten, että sieltä tuodaan, väläytetään sitä muutoksen, semmoinen vähän niin kuin avattaa semmoinen kirja tulevaisuuteen jotenkin, että hei, te olette menossa tätä kohti, että älkää nyt niin kuin itkekö ja surku siellä, vaan että ryhtykää hommiin, menkää tätä kohtia, yhdistykää. Niin se on jotenkin ihanaa. Mutta mä rakastan tehdä myös niitä korttikatsauksia, että mä aina silloin tällään kurkkaa vähän, että mitä siellä näkyy siellä kollektiivienergiassa. Ihan vaan, että onko se linjassa. On ainahan se on linjassa tietenkin ollutkin siellä. Ja nykyisin rakastan myös sitä, että tehdään vieraiden kanssa myös sisältöä, eli pyydetään mielenkiintoisia ihmisiä, kuten vaikka Vespa oli justiinsa ja Jyrki Pykäri oli justiinsa. Se on mulle semmoinen vähän unelmien täyttymys päästä siihen jengiin tekemään sitä sisältöä, mitä on itse alkanut aikoinaan seuraamaan ja ihaillut sitä, että vau, mitä nuo tyypit tekee. Mm. Ja sitten tajuukin, että hei, että mehän puhutaankin ihan samoista asioista, että mäkin puhun niistä samoista asioista, niin se on ollut semmoista ihanaa. Vähän niin kuin lapsenomaisesti riemuinut sitä, että jee, mä oon jengissä. Vaikka sillä mitään väliä olekaan, missä jengissä pyörii, mutta silleen ehkä saitte kiinni. Joo, toi on mielenkiintoinen. Mulla voi samaistua siihen, että kun, tai mä en tiedä, voin vaan puhua omasta puolestani, mutta silleen se maailma ympärillä on muuttunut aika paljon. 2018, niin oli, mä eilen tein semmoisen live-videon, missä mä just kerron siitä, kun miten niin kuin yksinäinen tavallaan silloin oli. Mutta se on just, kun sitten 5 vuotta mennyt, niin sitten on vaan tullut silleen, että kun on ollut siinä omassa yksinolossa, niin sitten niitä ihmisiä on ruvennut niinku vähän niinku magnetisoitumaankin, niitä samahenkisiä. Niin se on jännä juttu, minkälaisia synkroniteetteja niiden ihmisten kanssa sitten tulee myös. Et se on aika hauska, miten se toimii, se uusi taso tavallaan siinä uudessa maailmassa, että se telepatia on niinku nyt jo läsnä aika mielenkiintoisella tavalla, ja se totuttautuminen voi olla kans aikaa vievää. Mutta sä sanoit, että sä oot niinku ollut, tai haluatko sä sanoa tuohon jotain? Joo, tai mä oon ihan samaa mieltä tuosta, että moni, toi on niin yleinen tarina, että jotenkin meidän kaltaiset ihmiset, jotka on miettinyt lapsesta asti tämän elämän ihmeellisyyksiä ja miettinyt sielun matkaa ja miettinyt vähän tähtiasioita ja kenties olleet vähän jo selvännäköisiä tai nähneet unia ja muuta, niin se on ollut aika yksinäistä puuhaa ihan oikeasti olla 80-luvulla ennen unia näkevä lapsi. Tai se, että perheessä puhuttiin noista asioista ja kukaan muu ei puhunut niistä.
meidän perheessä oli ihan normaalia, kun äiti kertoi niitä uniana koko ajan. Mutta että tämä aika on todella niin kuin siitä ihanaa, että ihmiset kertoo siitä, että kerrankin nyt musta ei enää tunnu siltä, että mä oon yksinäinen. Että mulla on ihmisiä ympärillä, jotka ymmärtää, mistä mä puhun, jotka ei katso mua silleen vuot. Ja se porukka kasvaa ja kasvaa. Ja pitäköön sitä nyt kuka tahansa sitten, semmoinen, joka ei vielä ihan ole ehkä tämän asian äärellä, niin moni saattaa luonnehtia sitä vähän joksikoksi kultiksi tai uskonnoksi, tai sehän kuulostaa siltä, että samanmieliset, kun ne kerääntyy yhteen, niin niillä on tuommoinen kultti, että ne puhuu tuommoista ihan huuhaata, mikä menee näin paljon yli. Mutta se on vaan niin, että kyllä tämä aika vetää nyt puoleensa niitä oikeita ihmisiä oikeaan aikaan oikeassa paikassa. Niin kuin sanoit jännästi siitä synkronismista, kun me itse asiassa viestiteltiin aamulla tämän päivän lähetyksestä, mä olin vahvistanut tämän kello 4.44. Eikö se ollut niin? Joo. Sä lähdit mulle viestiä Facebookissa, sitten se oli tullut 4.44. Joo. Tällaisia pieniä. Mut joo, kysy vaan. Sulla oli. Joo, mä ehkä sitä niin kun halusin, no en mä muista enää, mitä mun piti sanoa, mutta se, mitä ehkä voisi kysyä, on se, että onko se saanut paljon ystäviä tämän niin kun, Tuulen tyttärien niin kuin kanavan myötä sitten. Mä tiedän, että sä oot ilmeisesti aikaisemminkin tehnyt tämmösiä, tai haluatko sä kertoa, ehkä mä nyt ala itse puhua tässä, että haluatko sä kertoa sulle, että miten kauan sä oot tehnyt vaikka tämmösiä hoitoja tai, niin kuin, tai mitä sä teet tavallaan sitten tällä terveyden, niin kuin terveyttä ihmisten niin kuin siihen merkityksen luomiseen semmoiseen kohottamiseen niin kuin muuta sitten sun omassa elämässä, jos ei mietitä tätä Tuulen tyttäriä, niin haluatko sä kertoa siitä jotain? No mähän aloin 2018 mä tein semmoisen elämäntapamuutoksen, jos ajatellaan nyt, että mistä on lähtenyt vaikka tuommoinen kirjoittaminen tai blogin pitäminen, niin mähän silloin ketoruokavaliolla sain itteni oman terveyteni tosi niin kuin hyvään kuntoon, mä olin ollut tosi sairaana ennen sitä, ja melkein kuoleman porteilla melkein käynyt. Ja mä silloin jo halusin kirjoittaa ja jakaa ihmisille sitä kokemusta ja tsempata ja kannustaa. Et se on ehkä se, mistä mä silloin aloitin sen että haluan jotenkin jakaa ihmisille merkityksellisiä asioita, jotka voi auttaa heitä. Mutta sitten tuon mun yrityksen kautta, niin se on ehkä lähinnä ollut tähän asti sitä, että mä oon tehnyt kauneusalan töitä. Mulla on täällä joku oma kone piippaa, toivottavasti ei kuulu. Ei kuulu. Joo, hyvä. Niin, kauneusalan töitä, ja nykyisin mä en myöskään niitä millään tavalla väheksy. Sehän on siis tietenkin leipätyö mulle ollut, joka on tuonut sen ruoan pöytään ja pitänyt niin kuin ihan hyvinkin, jopa tuon pandemian ajankin meni ihan okosti. Niin mä jossain vaiheessa taisin sanoa näin, että mä nyt teen vaan näitä ripsiä tässä, että mä haluaisin tehdä jotain merkityksellisempää. Kunnes mulle joku sanoi näin jossain vaiheessa mun asiakkaista, että hänen on pitänyt monta kertaa sanoa, että tiesithän sä, että sun käsistä, kun sä pidät niitä tässä hänen, niin kun mä oon siinä ihan näin lähellä, se pää on tuossa melkein mun sylissä ja kädet on siinä pään yläpuolella, niin että sulta lähtee semmoinen violetti valo. Hän näkee silmät kiinni ollessaan violetin valon ja tuntee energiaa. Eli mähän olen hoitanut siis näitä ihmisiä tietämättä, niin nyt kun mä ajattelen, niin ei se ole mitenkään erityistä tai outoa, koska se on vaan mun kautta se hoito siinä tapahtunut. Ne on tullut mulle, kenen on tarvinnut tulla, ja ne, kenen kanssa on juteltu paljon asioita, niin on ehkä saaneet siinä samalla jotain myöskin vähän jutteluapua. Että energiahoidon maailma on auennut vasta nyt tämän kanavan myötä. Ja nyt on alkanut tulla niitä asiakkaita myös. Mutta kun millään ei ole tavallaan, mikään ei ole merkityksetöntä, että kaikellahan on tarkoituksensa. Niinpä. Että ei voi vähätellä mitään. Että mä tein vaan sitä tai mä oon tehnyt vaan tätä. Se voi ehkä tuntua siltä, että se ei ole just se asia, mitä mä elämässäni nyt eniten haluan tehdä, mutta sillä on ollut tarkoituksensa ja aikansa ja paikkansa. Joo, toi se on, mä vähän vaihan tota tuolin paikkaa pieni hetki. Joo, mutta toi on, mä voin
samaistuin. Mulla oli hauska, mä just itse asiassa tuossa kävellessäni tänne kotiin tuossa kiireessä, niin mä mietin sitä, että se on hauska, niin kun, että mulla tuli vaan se vähän niin kuin kanavoituna mieleen, että ehkä siitä voisi puhua tai mainita tälleen, mutta se on aika mielenkiintoista, että minkälaisia niin kuin ennakkoajatuksia monet ihmiset luo niin kuin sen ulkonäön perusteella. Ja mä tiedän itse tosi hyvin, minkälaisena mua pidetään. Että mä olin esimerkiksi häissä tuossa, ja siellä oli, oliko se nyt, että toisen puolison se isäpuoli, niin se oli, se tuli sanoa mulle, kun mä olin pitänyt puheen siellä, niin hän oli sitten, hän tuli pyytää anteeksi multa, että hän oli luonut musta ihan väärän kuvan niin kuin ennen sitä puhetta. Ja sitten se tavallaan sitten tuli kiittämään siitä puheesta, että hänellä oli tullut vissiin kyynel tai jotain. Mutta että hän oli ihan pitänyt mua jonain semmoisena risuparta-hippinä tai jotain tämmöistä. Ja sitten mä oon niin kuin, kun ihmiset ei niin kuin voi tietää meidän kaikkien niin kuin sitä historiaa, että minkälaisen polun me ollaan kuljettu. Ja sillä kaikella on tarkoitus, jos sen haluaa nähdä tavallaan tarkoituksellisena tai merkityksellisenä. Että silläkin on varmaan joku syy niin kuin juuri tuo, että se on sitten avautunut se henkinenkin puoli ehkä siinä kauneudenhoidossa tai ylipäätään siinä työssä, niin se on saanut vähän uuden merkityksen tuolla tavalla myös sillä sen palautteen kautta, että tässähän niin kuin mä varmaan voit samaistua siihen, että tämä työ, mitä sä nyt teet, tämä niin kuin, että sä oot niin kuin näytillä ihmisillä ja oot saatavilla ja tuot sitä ehkä mahdotustakin juuri tällä sun puheella, niin saatko sä paljon palautetta ihmisiltä ja niin kuin, miten se on vaikuttanut suhun, mutta joo. Tuommoinen kysymys tuli. Joo, tulee tosi paljon palautetta ja mä oon niistä kaikista ihan äärimmäisen kiitollinen sen takia, siis myös sen takia kiitollinen, että kuten nyt ne, jotka on seurannut, niin tietää, että toi aihe, mitä mä tuolta nyt kanavoin, niin se on välillä mullekin semmoinen, että mä mietin, että onks, kun niitä kanavointeja tulee varsinkin yöllä, kun mä oon vielä valvonut, niin mä välillä mietin, että kuvitteleeks mä tämän asian nyt, keksiks mä nämä itse. Mulla pyörii semmosia niin kun asioita, mistä itse asiassa Vespan kanssa paljon puhuttiin, että hänellä on ihan samantyyppisiä juttuja, että hänkin miettii aina, että nyt on, että kuinka paljon viiraa tänään päässä, että kuinka paljon järkeä näissä jutuissa on. Ja sitten kun ihmisiltä tulee se palaute, että kuinka ne menee heillä niin jonnekin tuonne, ne niin kun resonoi niin syvällisellä tasolla, että monella on tullut kyyneleet silmiin, moni on saanut oikeasti tosi paljon niistä. Ja sitten toinen asia, mistä tulee palautetta, niin on se, että he saa sieltä, niin kun mun äänen kautta he saa semmoista, se mun äänen kautta välittyy heille jotakin, ja sen mä tiedostankin, koska olen myös laulanut ja ollut niin kuin musiikin kanssa lapsesta asti tekemisissä, niin kyllä mä silloin jo sain palautetta siitä mun pehmeästä jats-äänestä, joo, eli et sitäkin kautta varmasti sit tulee jotakin energiaa välittyy, myös se ääni, mutta se sanoma. No tämä oli aika hyvä aasinsiltakin siihen, että no, mä just tuossa ennen videoa sanoin, tai tätä liveä, että vähän lyhyesti voitaisiin, mutta siis mä oon just miettinyt, että, niin kuin, että sillä on varmaan todella suuri merkitys sillä musiikilla myös siihen sun työhön siinä mielessä, juuri tuo mitä sä sanoit. Ja se kiinnostaa mua itseäni, kun se on omassa elämässä läsnä, niin haluatko sä kertoa omin sanoin tuosta niin kuin sun musiikkitaustasta ihan lyhyesti tai sillä tavalla kuin sä haluat? Joo. Mä oon siis lapsesta asti, olisinko mä ollut kakkosluokalla ala-asteella, kun mut vietiin musiikkiluokan pääsykokeisiin Mainingen kouluun Kivenlahdessa, josta on lähtenyt hyvin moniakin ihan tunnettuja muusikoita sieltä rinnakkaisen omaltakin luokalta on hyviä muusikoita tullut, niin siellä tosiaan sitten käväsin siellä pääsykokeissa ja
aloitin musiikkiluokalla 9-vuotiaana ja melko pian sitten aloin soittamaan, no pianoa nyt varmasti olin kotona soitellut ja pian sitten mun musiikin opettaja niin tuuppasi mulle käteen poikkihuilun ja sanoi, että tämä on sun soitin ja mä olin, että okei. Okay. Sitten mä aloin soittaa poikkihuilua ja mä soitin sitä sitten pitkään ja olen laulanut erilaisissa kokoonpanoissa, soittanut erilaisissa kokoonpanoissa silloin ihan musiikkiluokan aikana, mutta myös sitten sen jälkeen myöhemminkin aikuisiällä. Muun muassa Kuressaaren kaupunginorkesterissa olin ainoa huilisti muutaman vuoden tuolla Saarenmaalla asuessa. Ja kuoroissa olen laulanut, eli rakastin laulaa kirkoissa, rakastin esiintyä kaikissa, missä on ihana kirkkoakustiikka. Tai sitten se jats, mikä on ollut mun oma tämmöinen sydäntä lähellä oleva juttu, just sen että siinä pääsee niin kuin fiilistelemään siinä soundilla ja siinä rauhallisuudella ja sillä koko sillä soundimaailmalla. Mutta tosiaan harrastin 20-vuotiaaksi asti musiikkia sillä tavalla, että mä oon soittanut tenorisaksofonia, pianoa, poikkihuilua, laulannut siis ja soittanut paljon klassista, kaikenlaista musiikkia. Sitten mä sain mun lapset kaikki siinä just noin reilu 20-vuotiaana, kaikki 3 syntyi siinä. Sitten ja mun tuli vähän pidempi tauko siihen musiikin harrastamiseen ja sit Saarenmaalle muuton aikana noin mitähän mä olisin ollut 30, niin mä palasin sit musiikin pariin. Kaivoin sen poikkihuilun sieltä ja marssin kieltä osaamattomana niin sinne silleen, että halusin tulla soittamaan ja ne otti mut sinne sitten orkesteriin ja siellä mä soittelin muutaman vuoden ja lauleskelin ja mitäs siitä nyt oikeastaan sen enempää muusikkoperheestä, että on isäpuoli säveltäjä, sanottaja, kummiseta on ollut säveltäjä, sanottaja ja semmoista, että se musiikki on ollut siinä aina läsnä. Ja se on tosi tärkeä väylä purkaa tunteita ja mä oon huomannut sen, että jos mulla on ollut vaikea kausi elämässä, siis todella vaikea kausi, niin multa katoaa musiikki ensimmäisenä. Mä en pysty kuuntelemaan musiikkia, enkä mä pysty soittamaan. Se on niin kuin on off nappi, että se vaan jotenkin, niin kuin, että mä en pysty, koska siellä on varmaan se juttu, että se avaa sitten niin paljon, se resonoi niin paljon omassa kehossa ja tunnekehossa se musiikki, että jos ei ole valmis käsittelemään niitä asioita, niin silloin mä en voi koskea siihen musiikkiin ollenkaan. Kiitos, toi oli hyvä pointti. Ehkä vähän voisi ottaa tuosta musiikista vielä sen verran, että voi vitsi, tuolla ulkona on hienon näköistä. Siellä sataa vettä ja aurinko paistaa. Oi, voi, voi. Mä muutan kuukauden päästä tästä vekeen. Vähän haikeat seuraavat kuukaudet tässä. Tai seuraava kuukausi tässä, mutta ei se mitään. Toi musiikki on just se, että jotenkin siinä on se mullekin niin kuin viimeinen ehkä 5 vuotta. No on siitä varmaan enemmänkin. Niin ei ole jotenkin jaksanut kuunnella musiikkia. Ja mä oon itse aina kuunnellut semmoista niin kuin heavy metallimusiikkia, vähän semmoista niin kuin masennusmusiikkia. Niin mä oon sitten huomannut tässä viime aikoina, kun on vähän sitten ruvennut se henkisyys kasvaa ja näin, että se ei pysty enää niin kuin kuuntelemaan musiikkia. Että mulla se on taas se, että sitten mä mieluummin itse soitan musiikkia, koska silloin se tulee sieltä mun omasta lähteestä. Mutta mä ajattelin tohon niin kuin vielä, mulla oli aikaisemmin semmoinen kysymys, mä sanon senkin ennen kuin mä unohdan sen. Että tavallaan mä oon miettinyt sitä, että kun puhutaan tästä, puhut tuosta ketosta ja sitten siitä, kun tavallaan on ollut niitä terveysjuttuja, mitkä ei ole sitten ollut ihan itsestäänselvyys se oma terveys, niin se on mielenkiintoinen kysymys tavallaan, että kun, jos ajattelee tätä YouTubea, niin meillähän on kanava. Se on niin kuin kanava. Ja sitten kun tavallaan joo, sä oot se kanavan niin kuin perustaja, mutta tavallaan miten sä koet, että onko sulla tullut se musiikin ja sitten ehkä tämän YouTubenkin kautta se, että oletko huomannut jotain sellaista, että se ego on käynyt jonkunlaisen prosessin, että olet joutunut ehkä, tai oletko käynyt sen egon kanssa jonkunlaisen prosessin, sen musiikin ja tämän niin kuin YouTube-kanavan kanssa, ja millainen se on ollut?
tuohon musiikkiasiaan mä en ehkä osaa ihan vielä vastata. Mä mietin sitä, jos sä tulee jotain mieleen, mutta että mä mietin tuota Ekoa ja tätä kanavaa niin kuin siinä mielessä kyllä, että kun meille kävi siinä vaiheessa, kun meillä oli noin 800, oli ehkä seuraajia meillä siinä silloin keväällä. Käytännössä siis toisin sanoen, hei me puhutaan viime keväästä. Joo, tämä aikakäsit on niin kummallinen nykyään, että ei tästä enää tiedä, että no, yhtäkkiä on mennyt niin kuin vasta 4 kuukautta, 5 kuukautta ja se tuntuu, että se oli vuosi sitten. Mutta tosiaan, että siinä vaiheessa, kun toi Jyrki Pykäri suositteli meidän kanavaa omalla kanavallansa, niin meillä tuli noin 2000 seuraajaa todella lyhyessä ajassa yhtäkkiä lisää sinne seuraajia. Ja itse oli varautunut jotenkin siihen, että no mä teen aika pitkään tässä varmaan töitä, että tämä sitten rupeaa tuottamaan jotenkin ehkä tulosta tai tulee niitä seuraajia lisää ja sitten ehkä rupeaa muodostua se, että mitä tässä haluaa tehdä. Mutta kun se rysäytettiin niskaan kerralla ja se kanavointihomma aukesi silleen yhtäkkiä ja siinä tapahtui tosi paljon. Tosi paljon, vaikka siinä ei näkyvästi tapahtunut mun elämässä yhtään mitään silloin. Mutta se seuraajamäärän lisääntyminen, sitten alkoi tulla niitä kommentteja ja sitten mulle yhtäkkiä samaan aikaan kerrottiin, että ymmärrätkö kuinka isoa tehtävää sä nyt oottaisi tekemässä, tämä kanavointi ja tämä kirja ja kaikki. Niin sen kanssa mä jouduin pureskelemaan kyllä hetken ja sitten mä olin se, että no olis mä valmis tähän ylipäätään, mitä se tarkoittaa, sen osalta, että mun mahdollisesti kaikki mun vanhat tuttavapiirit ja ystäväpiirit ja perhepiirit jonain päivänä kuulee tästä, mitä mä teen, niin mitä se tarkoittaa, muuttaako se mun ihmissuhdeasioita tai rupeeks ne katsoa sille, että toi aivan päästä pimeä toi tyyppi. Ja mä kävin näitä läpi ja me itse asiassa käytiin näitä niin kuin Soilen kanssa läpi, koska Soilellekin tuli semmoinen pelästynyt olo hetkeksi aikaa, että en mä tiedä, että apua. Ja sitten me vaan todettiin ihan rauhallisesti vaan näin, että me ollaan itse tämä tehtävä nyt tähän valittu ja nyt me vaan tehdään sitä, mitä me koetaan, että oikea on. Mutta samaan aikaan alkoi myös tulla niitä ihmisiä, jotka alkoi tukemaan siinä tehtävässä, jotka alkoi laittaa niitä viestejä ja että niitä tulee ihan valtavan paljon niitä viestejä, missä todetaan, että ei vitsi, te teette tärkeää työtä ja vitsi, sä teet niin tärkeää työtä, kun sä kerrot noista asioista ja uskallat puhua ja sitä kautta se on niinku asettunut myös uomiinsa. Ja sitten samaan aikaan, totta kai ihmisenä, niin täytyy vielä muistaa sekin, että tässä ei ole kysymys minusta henkilönä. Että eihän tässä ole kysymys Katista, joka täällä nyt jotenkin opettaa ketään tai on kenenkään guru tai on kenenkään yhtään mitään mikään opettaja, vaan että mä annan itseni olla viestin tuoja ja että se tulee minun kautta, niin se sanoma. Ja että myöskin muistaa sen, että yrittää pitää itsensä mahdollisimman hyvässä tasapainossa ja vireessä. Että jos on väsynyt, niin ei lähde väkisin tekemään mitään, vaikka ekohan on sellainen, että sieltä tulee näitä tämmöinen, että pitäisikö tehdä jostain aiheesta taas video. Pitäisikö mä nyt kirjoittaa, koska ihmiset tietenkin odottaa niitä videoita. Sieltä tulee välillä, että no, koska tulee video. Ja jos en mä ole siinä vireessä, niin mä en silloin voi tehdä mitään videota ajatuksella, että mä itse keksin siihen jonkun aiheen. Tai että mä keksin kanavoinnille aiheen. Se vaan annetaan sitten se aihe sieltä jostain kautta. Ja sitä ei voi aikaisemmin tehdä. Mutta egohan on se, joka selittää sitä, että mun pitäisi nyt tehdä se video, jotta mä nyt pysyn täällä niin kuin jotenkin ihmisten mielessä tai muistissa. Ei siitä ole kysymys, että mä pysyn jonkun muistissa, vaan siitä, että se sanoma tulee sitten, kun se tulee, ja se tulee sitten mun kautta. Niin toki tällaisia asioita olen pyörittänyt. Joo, wow, kiitos. Toi oli hyvä just, että varmaan tulee esille se niin kuin taiteellisuus siinä juuri, että mä oon huomannut, että aika moni semmoinen henkilö, ketä tekee noita YouTube-videoita ja on itse seurannut varmaan vuosia ja silleen saanut siitä inspiraatiota, niin se on ollut yllätys sitten, kun on jossain vaiheessa saanut tietää, mitä se prosessi siellä tekemisen takana on ollut. Sitten kun se on vaikka muuttunut se tyyli sillä tavalla, että mä en nyt sano mitään yksittäisiä ihmisiä, mutta se, että et onkin ollut väsymystä juuri ja tehdä sillä vanhalla tyylillä sen takia, kun se on liian
täydellisyyteen tavoitteleva tai semmoinen niin kuin pyrkivä. Ja sitten onkin tehnyt semmoisen videon, missä ei ole leikannut ollenkaan sitä videoa. Niin mullakin oli aluksi, että just niin kuin leikkasi noita videoita ja se oli ihan hirveä, että semmoista Ja sitten jossain vaiheessa niin mä oon niin kuin huomannut, että se muusikkous tavallaan tulee siinä videoiden tekemisessä juuri se esille se improvisaatio tavallaan, että mä oon aina nauttinut myös siitä musiikissa, jos löytää semmoisia ihmisiä, keiden kanssa voi soittaa niin kuin siinä hetkessä ihan jotain jostain sfääreistä, että sitä ei ole olemassa ennen ollut. Ja sitten, ja sen takia mä kysynkin tuosta musiikista sulta myös vähän johdattelevasti tuosta egosta sen takia, koska mä halusin niin kuin johdatella sitä, kun esimerkiksi itse kävin läpi 2020 semmoisen niin kuin prosessin, että mä jätin sen klassisen musiikin niin kuin taakse. Että kyllä mä teen niitä hommia, mutta se, että kun se on ollut semmoinen tietynlainen ilmapiiri, missä mennään vähän niin kuin kyseenalaistamatta, ja sitten siellä on aina joku tyyppi, joka aina kertoo sulle, mitä sun pitää tehdä. Niin sitten mä silloin otin itse käsiini sen ja tein semmoisen ihan suunnanmuutoksen. Niin sitä mä niin kuin halusin kysyä juuri, että onko sulla ollut sen musiikin kanssa missään vaiheessa semmoista niin kuin tervettä, ehkä puhdistusprosessia, missä sä olisit tehnyt siitä musiikista itsellesi vielä niin kuin mieluisamman. Että onko se ollut se jats vai onko se ollut joku, minkä sä oot löytänyt? Vaikka mennään tällä ja sitten mä yritän myöhemmin vielä muistaa, mitä sä äsken sanoit. Joo, toi oli se, miksi mä vähän johdattelin sitä musiikkia tuohon ego-juttuun kanssa. Hei, toi oli ihan loistava kysymys, koska mä en ole oikeasti ajatellut tota aikaisemmin. Mä oon aina niin kuin kokenut itteni silloin, mä muistan, kun tietenkin kun on käynyt musiikkikouluun, musiikkiluokkaa, on käyty musiikin teoriat, opeteltu soittamaan nuoteista, opeteltu soittamaan stemmat, opeteltu laulamaan täydellisessä vireessä, soittamaan täydellisessä vireessä, orkesterissa, no sä tiedät, ryhmässä kun tehdään, niin siellä ei ellei sulla soolo, niin sä et sooloile, vaan siellä tehdään tavallaan kaikki by the book aina. Ja mähän siis kammosin, voit kuvitella klassisena huilistina, niin mähän kammosin kaiken maailman improjuttuja. Mä inhosin sitä, jos kun mä soitin tenorisaksofonia ja mun olisi pitänyt soittaa soolo. Mä yritin paeta penkin alle siinä kohtaa, kun mä totesin, että niin kuin, toivottavasti se ei pyydä mua, että mä soitan tähän jonkun soolon, koska mä en olisi pystynyt siihen. Mun piti olla kaikki tosi tarkasti nuotit edessä ja... Ja joku primavistakin oli niin kuin musiikkikoulun, eli siis, että pitää suoraan soittaa nuotista, että ei harjoiteltu koskaan, jos joku ei tiedä, mitä se tarkoittaa. Niin sekin oli jo semmoinen kauhun hetki, että okei, jos mä oon teknisesti hyvä ja mä osaan, niin kyllä mä nyt sen vedän läpi, mutta koska mä en ole saanut harjoitella sitä, niin se oli kammottavaa. Mutta sitten kun tuo jatsimaailma löytyi ja se tuli nimenomaan tuon laulun kautta, että ei niinkään ehkä sen tenorifonin, soitettiinhan me sielläkin niin jatsia ja vaikka mitä, niin, mutta mä en ollut koskaan se, joka soitti niitä sooloja, että siellä oli muun muassa Arto Talme, joka on tuosta Ultrabrasta, niin soitti siellä tenoria. Hän soitteli paljon sooloja, mutta mä en ollut se, joka soitti sooloja. Ja niin sitten kun mä hakeuduin tuohon laulun pariin sitten, se oli 2017, kun se nyt oli sitten se ohjelma, jossa haastoin itseni se tähän aikaan ensi vuonna. Mä heitin itteni ihan kylmään päätyy sillä tavalla, että en ole laulannut 10 vuoteen ja nyt mä haluan aloittaa uudelleen. Ja mä asetin tavoitteeksi, että mä haluan vetää bändin kanssa jatskeikan ihan sille vuoden treenillä. Että sen verran kuitenkin löytyi niin kuin itseluottoa. Ja lähdin sitten laulutunneille ja mulla oli hyvä opettaja ja siellä pikkuhiljaa tiedätkö, alkoi irtoilemaan vähän sitä semmoista, että sen oman kehollisuuden kautta, sen oman lauluäänen ja sen kautta pikkuhiljaa alkoi löytyä sitä semmoista, että aluksi vähän leikitteli sillä jutulla siinä ja sitten alkoi löytyä niitä semmoisia piirteitä, vähän sitä improjuttua sieltä. Ja mä luulen kyllä, että toi liittyy tosi tosi vahvasti tähän prosessiin ja mä en ole ikinä ennen ajatellut tätä, että kiitos vaan, kun sait mut ajattelemaan tätäkin asiaa tässä tuon musiikin kautta. Joo, se jotenkin oli se ehkä, mikä on ollut se myös niin kuin
energia, minkä on ollut mulla läsnä, että meidän kuuluu jotenkin jutella siitä musiikista, mutta mulla on myös ollut itsellä semmoinen olo, että kun tässä juuri kun tässä ajassa nyt tulee ne ihmiset, keissä ihan selvästi tuntee, että joko siellä on jotain karmista selviteltävää tai sitten siellä on jotain ihan niin kuin mukavaakin yhteyttä, niin se mikä siinä on niin kuin juuri puhdistuksenkin kannalta tässä ajassa on mielenkiintoista on se, että kun on nämä hurjat ajat käsillä ja sitten tapahtuu kaikki, no meidän huomio yritetään myös niin kuin viedä koko ajan semmoiseen negatiiviseen, niin se kaikki tämä niin kuin yhteys, mitä tuntee nyt ihmisiin, niin en mä ole ikinä mun elämäni aikana tuntenut tämmöistä niin kuin yhteyttä itteeni ja sitten muihin. Että on kyllä mielenkiintoista aikaa, mutta toi musiikkihan on semmoinen, mihin liittyy se läsnäolo. Että jos sä niin kuin soitat vaikka selloakin, niin mä soitan selloa itse, niin siinä on se, että sehän on aika vaikea löytää sieltä se ääni. Niin kyllähän siinä intuitiolla ja semmoisella muullakin kuin motoriikalla on tekemistä, että se on jotenkin sitä, juuri sitä uskallusta siellä, niin kuin mä sanoisin, että se vatsatuntuma tai ja sitten se vatsatuntuman yhteys jonnekin, niin kuin chakrois tavallaan jonkunlainen, että siellä on semmoinen työkalu, mistä ehkä ole tietoinen, mutta sen huomaa niin kuin nykyään ehkä paremmin kuin tuo keho on auki. Et mulla on ollut itsellä olkapäät siis ihan jumissa se sellosoitun takia joskus pari vuotta sitten. Mutta sitten mulla aukesi se niin kuin keho tavallaan, että se on aika mielenkiintoista nähdä, miten se on vaikuttanut se keho aukeaminen myös siihen niin kuin soittamiseen ja siihen, että minkälaista soittamista sieltä tulee. Että sen takia mä oon niin kuin myös päästänyt irti kaikista auktoriteeteista, että tavallaan ottanut se auktoriteetin omiin käsiin. Ja sitten mä haluan vielä sen sanoa, että se on mielenkiintoista tuossa musiikissa, mitä se näkyy, kun jos on bändi, niin siinähän just se ego tavallaan, niin jos sä ajattelet, että tämä on mun biisejä, että nämä pitäisi ottaa tällä tavalla, niin ei, se on hirveän rajoittavaa. Mulla on nykyään silleen, että mulla on vähän tuo jats kanssa tullut omaa elämää silloin 2020 vähän lähti käyntiin semmoinen oman musiikin tekeminen, niin tuossa 2022 sitten mä tein semmoisen B-kurssin, niin sitten mulla lähti se, että mä oppisin kirjoittaa jats-nuotteja myös. Mutta siinä oli se, että se on jotenkin ihanaa tässä ajassa niin kuin nähdä se oma tehtävä. Ja sitten muutkin ihmiset sen kautta voi löytää inspiraatiota, niin kuin miettiä sitä, että mitä mä ehkä voisin tehdä tässä ajassa. Että kun meillä on ne 8-4 työpäivä työt, tavallaan tämmöiset niin kuin oravan pyörä meiningit, niin se aika on mielenkiintoista, että säkin oot niin kuin hyvä esimerkki siihen, että voi tehdä näin. Ja sitten just noin tarotkorttitulkinnat, niin haluan siitäkin sanoa vielä, että mulla itsellä 7.7. sattumoisin loppui semmoinen kuntoutus ja mä en ole niin kuin sen jälkeen saanut tukia mistään haettua. Mä oon hakenut, mutta mä en ole saanut niitä, niin mä rupesin järjestää tämmöisiä tapahtumia sitten kanssa, retriittejä ja heimotapahtumia. Ja sitten tuossa syys-lokakuussa mä sitten keksin niin kuin kertoa universumille, että mäkin haluan tehdä näitä tarotkorttitulkintoja. Ja jotenkin se nyt tämä vähän hakee, mutta vaan mun pointti oli se, että jotenkin se, että luottaa siihen vähän semmoiseen ehkä lapsen kaltaiseen asenteeseen, että se on niin kuin se lapsi, sisäinen lapsi, mutta myös se, että ottaa vastuun siitä tekemisestä ja siitä, että minkälaista arkea luo. Niin mä väitän, että sillä on ihan hirveän suuri merkitys sillä musiikilla ollut kyllä niin kuin sunkin tässä tekemisessä sen takia, että se ihmiset ei ehkä välttämättä taju, mitä se vaatii se musiikki. Mutta se on ihan hirveät semmoista mukautumista ja semmoisessa hetkessä elämistä. Ja mä väitän, että se on kehittänyt niin kuin sulle ja mulle molemmille semmoisen
intuition, mitä monilla ei ole. Että se on mielenkiintoinen niin kuin tutkimuksen aihe myös musiikki. Että esimerkiksi toi, mikä se nimi on, Erkki Lehtiranta, onko se Lehtiranta, eikö mä muista sen sukunimen, että se on astrologi, niin se myös tekee musiikkitutkimusta. Niin se puhuu just näistä jutuista, niin se on mielenkiintoista miettiä sitä. Joo. No itse asiassa otan tuosta esimerkkinä, jos mietitään sitä niin kuin intuitiota ja sitä, että miten äärimmilleen myöskin, kun ihminen harjoittelee jonkin musiikki-instrumentin soittamista, niin jokainen tietää, kuinka monta tuhatta tuntia tarvitaan tekniikkaharjoituksia, kaiken maailman skaalaharjoituksia, kaiken maailman soittoharjoitusta, jotta tulee hyväksi soittajaksi, ja se ei vielä edes riitä. Mutta mä jotenkin muistan siinä vaiheessa, kun mulla vaihdettiin poikkihuilu, jotka on huiluun soittanut, tietää, että aloittelijan huilussa on ne läpät, joihin ne sormet tulee, niin ne on suljetut, ne läpät. Eli ne on semmoiset niinku pyörylät, missä se on vähän niin kuin kansi. Ja mitä pidemmälle sitten etenee, niin se sitten usein vaihdetaan se huilu sitten siinä vaiheessa semmoiseen avoläppäiseen poikkihuiluun, missä onkin reikä siinä keskellä. Jolloin kun asetetaan sormet siihen läpän päälle, niin tämä herkin kohta tämä sormen päässä tuntee sen äänen väreilyn siellä, kun siihen huilun puhaltaa. Ja se tunne on, mä muistan sen ikuisesti, miltä se tuntuu. Mä en ole soittanut nyt pitkään aikaa, mulla on mun huilu vieläkin. Niin se että kun soittaa, siinä ollaan tavallaan niin kuin täydellisessä synkronismissa sen äänen värähtelyn kanssa. Ei pelkästään se, että se tulee korvaan se ääni, mutta että ne sormen päät värähtelee siinä samalla taajuudella myös. Eli se on ikään kuin olisi yhtä sen soittimen kanssa ja sen äänen kanssa ja sen niin kuin värähtelytason kanssa. Ja tiedän, että totta kai kaikki näppäilysoittimet, kaikki jousisoittimet, missä ollaan myös sormet kiinni siinä soittimessa, niin siinä ollaan niin kuin sen värähtelyn kanssa. Ja mitä herkemmäksi se oma energiakeho muuttuu. Ja tämä onkin nyt tosi mielenkiintoista kokeilla nyt, kaivaa se huilu tuolta esiin, ruveta soittamaan ja katsoa, miltä se tuntuu nyt, koska mä en ole soittanut muutamaan vuoteen. Että miltä se tuntuu. Se voi olla ihan hyvä idea. Jos se tuntuu hyvältä, niin go for it. Mä itse ehkä niin kuin koen, että jos sitä miettii terveyden kannalta musiikkia, niin just toi, mitä sä kuvailit, niin miettii vaan, minkälaista dopamiinia siitä saa. Niin kuin, että minkälainen, niin kuin ihan minkälainen niin kuin vaikutus silloin meidän tuohon ihan perustoimintoihin. Että se on kyllä, se on niin mielenkiintoista. Ja tähän väliin voisi oikeastaan kysyä, että asiasta kukkaruukku, että jos teet niitä tarotkorttitulkintoja, niin mistä niitä voi tilata? Mihin sulla voi ottaa yhteyttä, jos haluaa niitä tarotkorttitulkintoja? Mulla on tällä hetkellä nyt vähän semmoinen tilanne, että joudun vähän priorisoimaan töitä noita jo olemassa olevia tilauksia, että sitten tuon kirjan kirjoittamista, eli tällä hetkellä mun on ihan hirveän pitkä se jono, jos nyt haluaa tilata, niin joutuu odottelemaan kyllä pitkän aikaa. Mutta kyllä mä jossain vaiheessa sitten taas sitä pääsen purkamaankin sitä jonoa, niin ihan meidän kotisivu on tuulentyttäret.fi ja siellä on sitten semmoinen tilauskaavake, mutta tosiaan varoituksen sana, että nyt ei ihan nopeita tulkintapyyntöjä, niin en pysty ottamaan millään tässä kohtaa vastaan, että ehkä enemmän vastit tuossa vuodesta voi olla, että alkaa taas näyttää sitten. Joo. Mä mietin sitä, mä itse kanssa teen noita tulkintoja, ja siis mulla tuli just toi, minkä sä, niin, ehkä siitä mun pitikin sanoa, että kun sä mainitsit siitä, että välillä se tulee vaan niin, kuin, niin selvästi, että se levon tarve, että ei jaksa sitten niin kuin tehdä, ja se on mun mielestä ihanaa tässä ajassa, että kun mäkin tosiaan, siis mä tein semmoisen avunpyyntövideon, missä mä pyysin, niin kuin, että ihmiset tilais multa tämmöisiä tarotkorttitulkintoja ja sitten sellomeditaatioita. Ja sitten mä muutin sen nimen sellomatkaksi, koska joku oli ruvennut tanssia sen musiikin tahtiin, niin mä halusin silleen rajoittaa, että nyt jonkun pitää olla vaan paikoillaan.
katsoo sen video tai kuuntelee. Mutta hei, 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 meditaatio voi olla ihan mitä tahansa. Kävelykin voi olla meditaatiota. Et siinä mielessä tanssi voi olla mitä suurimman, siis sehän voi olla tosi syvälle menevää meditaatiota. Ihan siis tanssiminen. Siinä voi mennä semmoiseen tilaan, mitä ei välttämättä paikalla ollessa edes saavuta. Koska sitten se vapauttaa samaan aikaan myös elimistön lukkotiloja siinä. Mutta anteeksi, keskeytin, jatka vaan. Hyvä täsmennys. Niin sitä mä vaan sitä sanoin, että mullakin on joutunut, tai se on ollut ihana nähdä, että kun on sitten ollut suorassa kontaktissa niihin asiakkaisiin, niin siellä tulee vaan sitä, että priorisoi se niin kuin itsesi ensiksi. Ja se on hirveän koskettavaa, kun, että on kuitenkin niin kuin, tavallaan niitä tarotkorttitulkintojakin. Niin, siis mulla tuli käytännössä jotain yli 20 tilausta silloin syyskuussa. Mä oon ne sellon meditaatiot, mulla on vielä 3 tekemättä. Mutta tavallaan, että mulla on niinku tälleen lokakuulle 10 jonossa. Mutta mä oon niinku nyt jo vähän ruvennut mainostelemaan sitä. Vaikka mun mielestä sekin on vähän, niinku, toi priorisointi on mulle tosi vaikeeta. Niin sekin luo semmoista niinku opettelua, mitä ei ikinä tulisi tekemään, jos olisi jossain normaali leipätyössä. Että tavallaan tälleen, kun freelancerina ja niin kuin yrittäjänä itse saa päättää kaiken, niin se on myös semmoista oppimista, että, niistä on, että tutustuu omiin voimavaroihin. Ja siksikin mä itse asiassa haluan niin kuin korostaa sitä, että mä oon tosi kiitollinen siitä, että mä saan esimerkiksi niin kuin seuraa sunkin noita, sitä sun matkaa, koska se tuo semmoista vertaistukea siihen omaan tekemiseen myös, että kun joku vähän niin kuin edelläkävijä on jossain siinä pisteessä sen vaikka kanavan toiminnan kanssa, missä mäkin sitten pyrin sitten niin kuin siihen suuntaan. Niin. Mutta se on vaan niin kuin välillä hyväksyttävä, että okei, että nyt tässä lokakuussa mä voin tehdä nämä olemassa olevat työt ja sitten mä otan marraskuulle vasta lisää. Mutta se on mulle niin kuin ollut aina tosi vaikeaa, se priorisoiminen ja se rajan asettaminen. Että se vaatii kyllä paljon töitä. Ja sitten siinä musiikkimaailmassakin se on just se, että mä en halua enää, että kukaan kertoo mulle, mitä mun pitää tehdä, koska mulla on ne omat voimavarat, henkilökohtaiset voimavarat, niin kuin kaikilla meillä on. Joo, rajojen vetäminen on, tai se opetteleminen on varmaan ehkä somen kaikkien oppiläksy tässä jotenkin. Ja sitten, kun meillä on aina ollut se joku auktoriteettitaho, me ollaan pienestä asti opittu siihen, että koulussa meille annetaan läksyt ja meille annetaan se tietty määrä läksyjä. Meiltä ei kysytä, kuinka paljon me niitä läksyjä halutaan tai kuinka paljon me niitä läksyjä jaksetaan tehdä. No osahan jättää sitten niitä ihan vaan tekemättä. Voi olla, että hän on vähän herkempi lapsi ja on vähän vaikeuksia keskittyä ja muuta, niin hän ei vaan jaksa tehdä niitä niin paljon kuin muut. Tai ei muuten vaan kiinnosta, mutta eihän sitä kysytä. No toki mä ymmärrän koulutuksessa, tietenkin varmaan täytyykin vaatia jonkinlainen taso, että on joku minimimäärä, mitä siellä opiskellaan, mutta senkin voisi ehkä jollain tavalla tulevaisuudessa muuttaa yksilöllisemmäksi tavaksi opiskella ja oppia, että se ei ole niin tasapäistetty juttu. Sitten me siirrytään työelämään, siellä on normit ja siellä on esimiehet, esihenkilöt ja naiset ja miehet, jotka sanoo, että lisää, pystyisikö jäämään taas ylitöihin, vaikka just olit. Ja sitten me aina vaan luvataan ja sitten on semmoinen kierre, että me ei olla koskaan oikein asetettu niitä rajoja. Ei välttämättä edes parisuhteessakaan, mutta varsinkaan työelämässä. Ja ei ole mikään ihme, että ihmiset sairastaa niin paljon. Koska mä oon oikein kanssa tyyppiesimerkki siitä niin kuin ylitöiden tekemisestä ja varsinkin yrittäjänä. Siksi mä varmaan sen valitsinkin, että sitten mä saan itse valita. Mutta ei se ole mikään tae siitä, että sä osaat yhtäkkiä rajoittaa mitään tai että sä osaat valita paremmin tai osaat valita vähemmän työtunteja. Se voi riistäytyä ihan päinvastaiseksi yrittäjänä. Sitten sitä vasta, mulla on töitä, no tehdään töitä. Ai, mulla olisi vieläkin lisää töitä, no tehdään nekin, nyt kun näitä kerran on. No katsotaan, mä lepään sitten joskus. Ja sitten se vaan tulee se stoppi. Mulle se tulee aina siten, että mä en yhtäkkiä jaksa tehdä yhtään mitään ja mun on pakko peruuttaa mun kaikki duunit siltä samalta seisomalta. Mä en vaan pysty. Ja energiahoitoja on ihan mahdoton tehdä muille. Tai tulkita jonkun toisen energioita siten, että on itse aivan uupunut tai väsyttää ja on vähän kipeä olo.
niin niitä ei vaan pysty tekemään edes. Et siinä mielessä niin tämä on ihan hyvä opetella. Kyllä. Joo. Mullakin on ollut tässä ihan semmoinen, niin kuin, olen puhunut avoimesti omilla videoillakin niin kuin siitä, että mä teen niitä tarotkorttulkintoja vielä ennen kuin tämä mun puhdistusjakso niin kuin loppuu. Että mä huomaan, että niin kuin mullakin tuossa eilen tuli vähän semmoinen niin kuin kurkkuun semmoinen olo, että kun olisi kipeä. Mutta mä ajattelin, että se on sitä puhdistamista ja semmoista, että tavallaan tämä on mielenkiintoista aikaa, että miten esimerkiksi mulla toissapäivänä kävi semmoinen, että no ei mennä mikään yksityiskohtiin, mutta kävi semmoisen puhdistautumisprosessin ja mulla tuli sieltä niin kuin ensimmäistä kertaa elämässäni tämmöinen edellinen elämä, minkä mä sitten kävin läpi siinä, niin kuin sille, että mä lauloin suihkussa japaniksi, tai se kuulosti japanilta tai joltain, ja se kuulosti vähän semmoiselta naisen laululta. Kun mulla on siis itsellään tämmöinen atooppinen iho ollut lapsesta asti, ja nyt on käyty niin kuin isoja prosesseja sen kanssa, niin mä tajusin jotenkin sen valokielen kautta, tai mitä nyt se olikaan, niin että hei, niin kuin tuli sellainen ymmärrys, että hei, mä oon ollut Hiroshimassa silloin, kun me pommitettiin sillä atomipommilla. Että mulla tuli vaan siis se, ihan semmoinen suora. Ja se tuli sen laulun aikana, että mä jotenkin niin kuin kävin läpi sen niin kuin puhdistuksen sen laulun avulla nimenomaan. Se oli voimakas kokemus ja mä en ole ikinä ennen itse niin kuin nähnyt tuommoisia edellisiä elämiä tolla tavalla. Että ne on enemmänkin regression kautta tai sitten mulla on kerrottu, mitä muut näkee. Niin se oli mielenkiintoinen, että se oli myös, kun mä huomasin mun omassa ulkonäössä sen muutoksen seuraavana päivänä, että oli paljon energisempi olo. Ja sitten mä oon myös huomannut sen, että tässä ajassa aika paljon huomaa, että kun mä en ole nukkunut pari vuoteen kunnolla, niin että mulla on semmoista jatkuvaa unen kanssa semmoista, ettei saa vaan unta, niin silti se on jännä, että se energia on aika korkealla. Niin kuin tässä ajassa, ja siitäkin mä oikeastaan nyt haluan puhua, koska se oli mulla oikeastaan mielessä, että niin mitä se voisi tarkoittaa. Mä välillä oon miettinyt sitä, että kaikki tämä ihohommakin, kun se on käynyt se prosessin, niin mä oon välillä miettinyt sitäkin, että onkohan mun ympärillä jotain niin kuin tämmöisiä korkeamman tietoisuuden niin kuin olentoja. Ja sitten välillä mä mietin, että voiko se olla, että ne on niin korkea energisia, että ne myös jotenkin säteilee jotenkin muhun. Tai jotain niin kuin tämmöistä mä oon miettinyt myös. Ja sitten myös tietenkin se kysymys, että liittyykö se myös tähän unimaailmaan juuri, että käy tavallaan öisin sitten semmoisia matkoja jossain, että ei sen takia sitten nuku. Mä en tiedä. Mutta mitä sä ajattelet tästä? Voin samaistua tähän nukkumisasiaan sen takia, että on myös monta vuotta ja nukkunut sillä tavalla 4-5 tunnin yöunia ihan siis monta vuotta putkeen jo säännöllisesti. Ja ainoa paikka, missä mä nukun kunnolla, niin mä siis tuolla mökillä nukun sillä tavalla ihan aamuun asti heräämättä. Mutta mä tuun kaupunkiin, niin ei tuu mitään. Paitsi nyt ihan viime ajat, kun mut on jotenkin tainnutettu silleen, että mä oon nukkunut, koska on ollut pakko nukkua. Ja mä jotenkin itse koen sen niin, sen tiedon varassa, mitä mulle on annettu siitä, että kun meidän elimistö käy läpi nyt semmoista DNA-tason muutosta, ihan sieltä niin kuin kaksisäikeisestä DNAsta lähtien lähdetään päivittämään tai on päivitetty jo pidemmän aikaa ihmisen sieltä solutasolta asti kehoa. Koska tämä maailma muuttuu, maa planeetta muuttuu, nostaa värähtelytaajuutta, niin me tehdään tämä matka sen maaplaneetan kanssa yhdessä sieltä fyysiseltä tasolta käsin siten, että me ei tarvitse poistua tästä kehosta, vaan että me tehdään se tässä kehossa, mutta se vaatii tietenkin säätötoimenpiteitä. Ja mulle on annettu ymmärtää, että se on nimenomaan auringon energiasta muun muassa saadaan semmoista
vähän semmoisia niin kuin tavallaan päivityskoodeja, meidän elimistö hyödyntää niitä sitten ja erilaiset operaatiot, katsoskohan Mikko kokonaan, kuuleks, et kadonnut, niin mä ajattelin, että jos mä jään yksin tänne puhumaan, niin sitten mä hetken keksin. No niin, mutta niin, eli se puhdistautumisreaktio, ihan se, että sieltä puhdistetaan kaikkea sitä kuonaa, mitä sinne on kertynyt, joko siis me ihan menneiden elämienkin niin kuin energiatasoilta asti, mutta myös tämän elämän niitä semmoisia tunnetason asioita, mitkä jää sinne kehoon kiinni. Tähän mä voisin vinkata tosi hyvän vieraan sulle, jos haluat tästä puhua enemmän, niin on tämä, joka oli meilläkin vieraana, tämä Johanna Karjunen, joka on siellä Fuenkirolassa asustelee, niin hän on perehtynyt hyvinkin paljon tähän sairauksien ja tunteiden ja tähän yhteyteen, että hän osaisi varmaan kuule tunnin ainakin puhua sulle niistä erilaisista asioista, niin vinkkaan hänet vieraaksi, jos haluat ottaa aiheen. Mutta itsekin okay. Vyöhyketerapiaa opiskelleena niin tiedostan tietenkin sen yhteyden, mikä on niinku tunteilla ja traumoilla. Ja sitten, no siellä ei tietenkään mun mielestä taidettu puhua menneistä elämistä silloin, kun opiskeltiin vyöhyketerapiaa, mutta ne on sitten tullut myöhemmin. Eli koko tämä puhdistusprosessi, tämä tämmöinen karmallinen irtipäästäminen, anteeksi anto, että me päästään nyt viimeinkin etenemään tällä tiellä, missä ollaan, niin aiheuttaa tosi paljon erilaisia fyysisiä oireita, unettomuutta, levottomuutta. Ja itse olen kokenut tämän kanssa. Mutta mikä on ollut tosissaan outoa, niin että vaikka olisi nukkunut 4 tuntia, 5 tuntia, heräät täysin pirteänä ja vetäset sen työpäivän iltaan asti. No joo, totta kai sitten kun menee illalla, vaikka on syönyt, kun tulee kotiin ja oikaisee hetkeksi sohvalle, niin rupeaa silmäluppaseen. Se on ihan mun mielestä luonnollista, että niin tekee muutkin kuin ne, jotka on herännyt 4:ltä. Eli aika kummallisen niin kuin hyvillä energioilla on silti pystynyt menemään sen työpäivän ihan sillä tavalla, että ei ole puolikuollut. Enemmän mun mielestä ne, jotka vetää hiilari lounaan, niin haukottelee esimerkiksi päivällä sen lounaan jälkeen. Moni on silleen, että meinaa nukahtaa pystyy, kun ne syö sen perunan ja kastikkeen ja leivät päälle, niin on se siitä ihan siitä ravinnostakin tietenkin kiinni. Se varmaan se nukuttaminen. Joo, kyllä. Mutta se on aika raju katsoa vierestä sitten aika monilla semmoisilla ihmisillä, niin se energia on tosi semmoista epätasapainosta sen, kun se niin kuin palaa niin nopeasti se hiilihydraatti, ja kun se ei ole niin kuin hyvä laatusta hiilihydraattia, vaan se on just semmoista ilmaa käytännössä, että kyllä mä itsekin välillä syön vähän mitä sattuu, mutta niin kuin se perusruokavalio on vähän semmoinen ketomainen kyllä. Joo, mä katsoin, joku taisi kysyä tuosta keto-asiasta sen verran, että on saanut siitä ketosta apua, niin taisi kysyä, että millaista ketoruokavaliota on noudattanut, niin mulla oli ne ensimmäiset vuodet silloin, kun mä aloitin 2018, niin mä olin tosi tiukalla alle 20 grammaa vuorokauden hiilihydraattimäärillä, koska mä halusin sen saada käyntiin ja mä halusin sen tavallaan sen sokerikoukun kerrasta poikki, missä mä olin, koska mä en ole semmoinen, että mä voin syödä sokeria niin kuin vähän ja sitten jättää syömättä, vaan että se on todella siis vastaan varmaan niin kuin huumeriippuvuutta se mun sokerikoukku, mikä mulla on ollut. Ja sitä myötä tietenkin niin kuin rajut painonvaihtelut lähtee saman tien, jos mä syön sokeria tai syön valkoista leipää tai näin, niin mulla oli alkuun tosi tiukka. Mä olin 2 vuotta ainakin sillä tiukalla ketolla ja laihduin silloin sen 30 kiloa. Siitä on kyllä nyt tullut takaisin, koska mä löysin sitä tuossa vuosi sitten stressaavassa elämäntilanteessa. Eli repsahdin täysin vanhoihin tapoihin, niin voitteko kuvitella. Mä en ikinä olisi uskonut, että niin käy, mutta niin kävi, että siinä oli isään liittyviä asioita ja sitten oli sairastin jopa ihan tuon koronan siinä sitten ja oltiin kipeänä, niin tuli semmoinen joku jostain vanhasta muistista semmoinen, että nyt olisi kiva syödä karkkia ja pullaa ja jäätelöä. Ja
siitä sitten retkahti vähäksi aikaa, mutta pääsin palaamaan onneksi takaisin sieltä. En ihan niin tiukalle kylläkään, mitä silloin. Mutta olen todennut, että semmoinen paras olisi ehkä mulla semmoinen alle 50 grammaa kuitenkin. Ja jos vaan pystyy jättämään leivät väliin kokonaan, niin silloin tällöin ruisleipä tai ihan 100-prosenttinen kauraleipä sopii ihan okosti sille silloin tällöin, mutta valkoinen vehnä ei, sokeri ei, maitotuotteet sillä tavalla tyyliin kermaa ja juustoa ja voita täytän. Ja sitten ihan perusruokaa, vihanneksia, juureksia nykyään. Kesäisin syön jonkun verran perunaa, mutta sitten mä yritän jättää nekin talveksi pois. Kyllä, että voin paremmin, jos en syö niitä hiilareita. Ja sitten se auttaa kiputiloihin, verenpaineeseen, migreeniin. Kyllä. Tuo on mielenkiintoinen, kun... Mitähän mun piti sanoa? Mitä mä unohdin kokonaan, mitä mun piti sanoa? Puhuttiin ketosta. Niin, nyt mä muistin. Niin siitä, että kun otit puheeksi ton, niin tartun siihen heti. Siis 2022 mä aloitin tammikuussa semmoisen kuntoutuksen. Mä oon ollut 7 vuotta tuolla tämmöisessä ruotsinkielisessä musiikkiopettajakoulutuksessa. Ja se on ollut mulle semmoinen, niin kuin, että on joutunut vähän opettelemaan niin kuin, niitä voimavaroja. Että mä en ole vaan niin kuin pysynyt siinä tahdissa ja sitten mä oon joutunut niin kuin hyväksyä itselleni sen, että okei, nyt mä en tee mitään. Kaikki, mitä väliä millä muiden mielipiteillä. Mä oon tehnyt sen niin kuin sit omaan tahtiin. Sitten se siinä tammikuussa niin mä kans niin kuin pääsin siihen kuntoutukseen, niin se oli tavallaan tuli sitten, kun on ollut sitä ennen no, mä olin sen 2021 tosi tämmöinen poliittisesti aktiivinen, että mä menin kristallipuolueeseen sen takia just kun mua niin kuin vitutti tämä koronapolitiikka, mitä täällä on tehty. Ja sitten mä myös olin väsynyt siihen niin kuin ajatuksen tasoon, että mä vaan niin kuin mietin niitä kotona ja masennun. Niin mä lähdin sitten tavallaan yhteisön perässä sitten niin kuin sinne poliittiseen kenttään niin kuin sitten niiden ajatusteni kanssa. Ja siellä oli mielenkiintoista niin kuin sitten se, että sieltä tuli semmoinen valon heimo, niin kuin henkisiä ihmisiä, keillä on just se terveys tosi niin kuin tärkeässä osassa elämässä, tai jopa niin kuin, oli niin kuin ehkä avautui semmoinen tämä niin kuin, sanotaan poliittisestikin, niin semmoinen miten se sanoisi, niin kuin tämmöiset kontaktit niin kuin siihen luontaiseen terveyteen, että siellä oli monia tosi kovia tekijöitä, ketkä on ihan niin kuin vaikka Saksassa käynyt kouluja ja että niin kuin semmoista tuli esille se niin kuin suunta myös, mihin tämä on menossa, tämä meidän yhteiskunta niin kuin positiivisesti, koska siellä oli niin iso määrä, siellä oli 100 ihmistä, keillä oli vähän enemmän tai vähemmän samoja mielipiteitä. Niin mun pointti oli vaan se, että kun sä oot pyöritellyt jonkun aikaa niitä tommosia ajatuksia, että nyt parannetaan tätä yhteiskuntaa ja politiikkaa, niin se on aika myrkyllinen kenttä niin kuin työskennellä. Niin mulla tuli sitten siinä, kävin läpi semmosia isoja transformaatioita ja sitten tänä päivänä saan niin kuin nauttia siitä terveydestä, minkä sitten on siinä yhteisössä saanut. Tavallaan, että haluan niin kuin kertoa kaikille, minkä takia tämmöiset kaikki tapahtumat on tärkeitä myös viedä oma keho sinne. Esimerkiksi teillä on tulossa Vihdissä se tapahtuma 21. päivä. Voit kertoa kohta siitä lisää, niin mä kerron, miksi on tärkeää. Niin se on sen takia, koska silloin, kun on tommosissa tilaisuuksissa, missä on paljon ihmisiä, ketkä tekee töitä sen terveyden kanssa, niin siellä on aina niin kuin porukassa semmoisia tukipilareita, ketkä luo semmoisen tietynlaisen niin kuin energiaverkon sinne. Ja se on vähän niin kuin valopyramidi, se paikka, se koko huone silloin, kun siellä on niitä ihmisiä.
Ja mä tunsin sen kerran ihan silleen, että mun niinku siellä huoneessa oli niin kova energia, että mulla niinku, mul oli silloin ne olkapäät vielä sellosoitun kanssa niinku vähän silleen jumissa. Niin mulla vaan alkoi selkäranka suoristua niinku ihan itsestään. Mä olin, mitä tässä tapahtuu. Et se istuma-asento, niinku, istuma-asento automaattisesti korjaantui. Ja musta tuntui ihan kuin tuolla olisi joku naru, mistä mua vedetään. Et se on oikeasti tosi tärkeä niinku, viedä se oma keho. Sen lisäksi, että katsoo näitä videoita ja miettii ajatuksen tasolla, niin se on tosi tärkeää viedä se keho sinne paikan päälle, koska siellä saa sen perusihmisen niin kuin tarpeen täytettyä, että kun me tarvitaan se läheisyys tavallaan fyysisesti. Niin haluatko kertoa siitä tapahtumasta siellä Vihdissä vähän? Joo, mä voin vähän pohjustaa sitä, että me alettiin, koska me pidettiin ensimmäinen tapahtuma ihan silleen, että se taisi olla ihan se Turusta lähtöisin oleva tapahtuma, mihin sitten tuli noin 50 ihmistä meitä kuuntelemaan Soilen kanssa. Ja me haluttiin jalkautua ihmisten pariin juurikin tuosta syystä, että me haluttiin saada kokea se energeettinen kenttä, mikä me yhdessä luotiin siihen tilaan. Ja se oli jo se ensimmäinen tapahtuma, niin huikea se tunne siellä, kun ihmiset oli niillä energioilla läsnä. Ne tuli kuuntelemaan ja me luotiin siihen se tila, joka oli siinä energiassa kylpevä. Siis se valon määrä ja sen energian taso oli ihan huippu. Ja se, että ihmiset tulee sinne tapaamaan toisiaan, niin ne tulee myös sinne jollain tavalla. Kaikki halaa toisiansa ja ollaan niin kuin yhtä saman asian äärellä. Ja tarkoituksena on nimenomaan saada sitä semmoista energiatason värähtelytaajuuden semmoista kohottamista aikaiseksi yhdessä. Ja niiden tapahtumien tarkoituskin on myös informoida ihmisiä siitä, että kun näitä ryhmiä on ympäri Suomea, näitä tietoisuusryhmiä, eli näitä niitä voi sanoa vaikka valo tulee Pohjolasta ryhmiksi tai henkisyysryhmiksi, näitä mitä on nyt noin 70 paikkakunnalla, niin haluttiin lähteä kiertämään näihin ryhmiin sen ajan puitteissa ja energioiden ja voimien puitteissa, mitä meillä on käytettävissä tässä, just niin, sen takia, että tullaan juttelemaan asioista, mitä tällä hetkellä tapahtuu maailmassa, kuinka tärkeää on suojautua ensinnäkin ulkoisilta energioilta, koska tämä aika on hyvin haastava. Tällä hetkellä, eli ulkoapäin tulee paljon energioita, jotka menee ihonnalle ihan muita mutkitta, jos ei osaa niiltä suojautua. Sen lisäksi me opetetaan sitä energiasuojauksen tekemistä, maadottumista ja puhutaan vähän myös ehkä tuosta kanavoidusta tiedosta ja maan ulkopuolisesta elämästä jonkun verrankin. Mä puhun niistä ehkä enemmän sitten niissä, missä mä yksin käyn tai jos mulla oma osuus on. Toki puhuttiin Fuengirolassakin paljon näistäkin, mutta meillä on nyt sitten tulossa, eli meillä oli siis ensin se Turun tapahtuma, jossa oli se 50 ihmistä. Sitten meillä oli seuraavaksi toi Lahden tapahtuma. Siellä oli vielä huikeammat energiat, jos se on mahdollista edes. Se, mitä siellä tapahtui, niin se oli niin kuin, en tiedä, missä mä olisin kokenut niin valtavasti, niin kuin jotenkin se oli ihan, siis kannattaa varmaan kokeilla itse, miltä se tuntuu olla siellä niiden ihmisten kanssa, siellä joukossa jutella. Ne ihmiset oli pienessä tilassa, ihana vanha hirsitalo, todella hyvä energia. Ja siellä oli karvat pystyssä saman tien, kun asettui istumaan siihen ja tunsi sen, miten ne ihmiset on siinä ja kannattelee sitä tilaa ja sitä energiakenttää siinä. Ja sitten sen lisäksi mä oon vienyt sinne myös näille ryhmille kanavoidun viestin. Sitten jokaiselle ryhmälle tarkoitetun oman viestinsä. Eli Lahden ryhmän viesti oli maantieteellisestä sijainnista johtuen erilainen kuin Turun ryhmän kanavointi. Mä oon jakanut ne kanavoinnit, en suinkaan nyt semmoisena videona, mihin olette ehkä tottuneet, jotka mua on kuunnellut, mutta mä oon jakanut ne kotisivulle tekstiversiona, että jos joku haluaa käydä katsoa, että minkä tyyppisiä viestejä sieltä on tullut eri ryhmille, niin ne on kyllä siis luettavissa, että ne ei ole mitenkään salaisia dokumentteja tai muutakaan salaistietoa. Se on vaan tässä ajassa, niillä on tietty tarkoitus,
kuin myös niillä kaikille tuoduilla viesteillä, mitkä olen jakanut, kuin myös sillä tiedolla, mikä kirjaan tulee. Että en ole kaikkea informaatiota jakanut tuohon kanavalle, että kirjaan tulee sitten vielä osittain uuttakin tietoa. Mutta nyt sitten Vihti on tämä seuraava, mihin ollaan menossa ensi viikonloppuna lauantaina, 21. päivä. Ja meillä taisi olla semmoinen, kun mun pitäisi nyt muistaa, kun mä oon tämän itse sopinut, Siirilän taidetalo. Älkää loukkaantuko vihtiläiset, jos meni pieleen. Se taisi olla Siirilän taidetalo. Niin sinne ollaan sovittu tapahtumaksi lauantai 13-16 välinen aika. Ja sinne pääsee ihan ilmoittautumalla. Että ne on kaikki, missä meillä on tila vuokrattuna, niin ne ovat maksullisia tilaisuuksia, että saadaan katettua kuluja ja siellä on kahvitarjoilu sitten pieni välitauko, missä pääsee tutustumaan toisiin ja juttelemaan. Ja siellä puhutaan tosiaan ajankohtaiset aiheet, pääsee vähän kyselemään, saa esittää kysymyksiä, voidaan nostaa esille jotain aiheita. Ja kotisivuilta meiltä löytyy aina se, että mitä ollaan tulossa juttelemaan ja milloinka ja missä. Mutta Vihti seuraavana ensi lauantaina ja sinne mahtuu vielä. Että siellä on mukavasti ilmoittautuneita, mutta mahtuu hyvin vielä sekaan porukkaa, jotka on vaikka pääkaupunkiseudulta tulossa. Et Helsingin tapahtuma jouduttiin siirtämään, kun paikka ei oikein ollut sopiva, eikä meinannut heti siihen saumaan löytyä, niin todettiin, että ei väännetä väkisin, vaan siirrettiin tämä tapahtuma Vihtiin ja pääkaupunkiseutu sitten myöhemmin, mutta ne etäisyydethän nyt ei tuossa ole niin pitkiä, etteikö joku halutessaan voi tulla pääkaupunkiseudulta. Lahteen tuli Helsingistäkin porukkaa, että siinä mielessä tervetuloa, tulkaa sinne, jos haluatte verkostoitua. Eri ryhmissä saa siis käydä vierailemassa muutenkin, jos on näitä tietoisuusvalo tulee Pohjolasta henkisyysryhmiä, niin tämä on yhdistäytymisen aikaa, koska tällä energialla, mitä näissä ryhmissä on, ja kun voitte kuvitella, että nämä ryhmät vielä yhdistyy keskenään, niin niissä on niin valtava energeettinen lataus, että sillä energialla tehdään jo muutoksia, kun sillä yhden pienenkin ryhmän energialla tehdään. Kyllä. Eli se on niiden tarkoitus. Tervetuloa kuuntelemaan ja osallistumaan. Sinne menkää, ketkä kokee semmoista vetoa sinne. Mä itse siis, se oli vaan hauska, kun se, joka järjesti sen tapahtuman, niin hän tuli multa kysymään, että järjestääkö mä sen Lohjan tapahtuman, että hän niin kuin oli odottanut sitä, että järjestääkö hän sen. Että eihän tässä ole mitään semmoista kilpailumeininkiä ollenkaan. Että mun mielestä on vaan hyvä, että jos niin kuin mitä lähempää ihmiset pääsee sitten paikalle. Että mä oon itse järjestänyt semmoisia heimotapaamisia tuolla Lohjalla. Siellä on semmoinen vanha Hongiston koulu ja siinä on pihalla semmoinen tosi iso kuusi. Olisiko se 300 vuotta vanha? Siinä on niin kuin ne oksat menee silleen maahan asti, että se luo vähän semmoisen telttamaisen suojapaikan sinne juurelle, niin siellä oli hyvät energiat, mutta sinne ei mahu niin paljon ihmisiä, että se olisi just varmaan 30 ihmistä mahtuisi sinne. Mutta sitten mä oon nyt järjestämässä retriitin tuolla tammikuussa, niin tuolla siellä Lohjalla semmoinen paikka kuin Kettukallio. Niin mulla tuli siitä semmoinen fiilis, että voi vitsi, se olisi ihana järjestää kesällä siellä joku tämmöinen heimotapahtuma, kun mä nyt tammikuussa järjestän siellä, niin siellä on niin kuin lämpimiä paikkoja kyllä. Siellä on niin kuin joku yöpymispaikkakin, missä 11 ihmistä mahtuu nukkuu ihan lämpimässä tämmöisessä torpassa. Et ne on niin kuin rakentanut 20 vuotta sitten sinne niin kuin tämmöisistä vanhoista hirsistä semmoisen vanhan näköisen kylän vähän niin kuin. Ja siellä on savusaunaa, sitten siellä on, olisiko 4 saunaa periaatteessa, ja 2 niistä on savusaunaa. Ja sitten siellä oli tehty tämmöinen latobaari, että niin kuin niin kuin tavallaan semmoinen vähän vanha tyylinen, vähän viikinkimäinen niin kuin latobaari. Ja siellä oli kaikki niin kuin se yksityiskohdat oli semmoista niin kuin vanhaa, ja sitten se oli tämmöinen kota, missä oli joku ketun raato roikku siellä, ja tämmöistä niin kuin rekvisiittaa luotu sinne. Et siellä on järjestetty sitten tämmöisiä jonkunlaisia vanhan ajan tapahtumia, mutta mulla tuli vaan siitä tosi voimakas fiilis, että toi olisi kesällä hieno
niin kuin isompikin festivaali järjestää. Että, mutta siellä Lohjalla on kummallinen energia. Että mulla on semmoinen, kun mä itse kotosin sieltä, niin mä oon nyt 10 vuoden jälkeen niin muuttamassa takaisin sinne. Ja sitten on niin kuin mahdollista järjestää, jos tarvii niin kuin sitten tämmöisiä tiloja just tämmöisiä teidänkin tapahtumia, niin sitten pystyy enemmän ehkä kun kuukauden päästä muutan sinne, niin voidaan jutella siitä myöhemmin sitten, että jos vaikka siellä Lohjallakin järjestäisi ehkä ensi vuonna jotain. Hmm. Joo, Soide lähtee tuonne Fuenkirolaan takaisin nyt sitten joulukuun alkupuolella ja hän tulee takaisin sieltä sitten toukokuussa, mutta okay. Mun tehtävä nyt on sitten täällä Suomessa sitten tehdä näitä erilaisia. Täytyy vähän katsoa, että mihin tämä ajan henki tässä nyt kääntyy tuossa vuodenvaihteen jälkeen, kun nämä on niin arvaamattomat nämä energiat, että tässä voi tulla vähän kaikenlaisia juttuja eteen ja vastaan, ja sitten täytyy aika nopeastikin ehkä adaptoitua sitten taas uuden tyyppisiin tehtäviin ja näin, niin vähän vaikea sanoa vielä, että miltä näyttää tuo ensi vuosi. Mm. Mutta se kirjan pitäisi tulla tosiaan ulos sitten alkuvuodesta. Niinpä. Joo, mutta mä mietin vielä, halusin sanoa sitä, että pistäkää he tykkäystä. Mä kuulin, että siellä oli joku laittanut 2 peukkua mukamassa, mutta se voi olla joku bugi. Siellä on kuitenkin 100 katsoja, niin pistäkää he, että saa huomioon tämä video sitten. Kuitenkin hyvä vieras täällä paikalla. Ja mulla on tuossa videon tiedoissa niin on kaikki Tuulen tyttärien nämä sivulinkit, että käykää siellä kurkkaa toi tapahtumakin sieltä, Vihdin tapahtumaa. Ja sitten siellä oli ihan sosiaaliset mediat kaikki. Mä otan vähän näitä kommentteja täältä. Täällä oli käydä läpi, vaikka näitä ei ole paljon. Niin hei vaan Tuijalle, Narajanalle, moi. Tässä oli kysymys jopa laitettu, että mitä mieltä me ollaan auratransformaatiosta? Mikä on AT? Ja niin, että onko meillä mahdollisesti auratransformaatiota? Ei, mulla ei ole auratransformaatiota. Ja mulla on vähän semmoinen henkilökohtainen ajatus ylipäätään siitä, että kun... Mä koitan olla vähän diplomaattinen näissä mun vastauksissa, koska en myöskään sit halua kenenkään varpaille astua siinä mielessä, että ei ne munkaan mielipiteet ei aina välttämättä ole ihan niinku totuuksia, että ei kannata ajatella silleen, että se nyt on just näin tai on olematta näin. Mutta itse ajattelen, että aika sillä tavalla varovainen saa olla erilaisten hoitojen suhteen, että kun niillä voidaan kuitenkin tehdä aika voimakkaita asioita niillä hoidoilla. Ja mä mietin, jos mä sanoisin vaikka tälleen tänne, että ihmisen täytyy tietää, mitä se tekee, kun se lähtee hoitamaan toisen ihmisen energiakenttää, tai sä tavallaan menet sinne toisen. No, mä koen, että auratransformaatiossa se on hyvin, hyvin pitkä hoito. Mä en tunne ihan läpikotaisin sitä koko hoitoa, mitä siinä tapahtuu, mutta sen, mitä nyt just tästä kuulin, että se olisi hyvin pitkä hoito, kestää monta tuntia ja että siinä ihan kaikki hoitajatkaan ei välttämättä oikein osaa selittää, että mitä siinä oikeasti tehdään ja mitä siinä ollaan, mitä tapahtuu. Eli siinä täytyy olla ensinnäkin tämän hoitajan suojaukset todella hyvät. Hänellä täytyy olla omat prosessit, täytyy olla pitkällä, jos hän menee kajoamaan toisen ihmisen energiakenttiin niin kuin noinkin pitkällä hoidolla ja eikä edes osaa selittää, että mitä siinä tapahtuu. Eli siinä on se ongelma, että jos se hoidettava antaa luvan sille hoidolle vähän ikään kuin tietämättä, että mitä siinä sitten loppupeleissä oikein tapahtuukaan, niin silloinhan siinä kuitenkin päästään kajoamaan sinne energiakenttään. Ja toinen asia, tulee tässä mieleen yksi tämmöinen lääketieteellinen toimenpide, että ei oikein osattu selittää, että miten se oikein vaikuttaa ja silti eikä oikein kysytty lupaakaan. Tai näennäisesti lupa kysyttiin ja sitten pistettiin menemään 80% kansasta piikille. Ja kuka osaa selittää, että mitä niissä on, miten ne vaikuttaa. Niin vähän semmoinen, että ihmisten täytyisi ottaa oikeasti ensin selvää, kuka hoitaa, mitä siinä hoidetaan. Haluatko sä sen hoidon oikeasti, ymmärrätkö sä sen seuraukset ja näin. Että mä en itse en antaisi itselleni sitä tehdä.
Ja muutenkin niin mä saan jotenkin aina ohjauksen tai intuitiolla, käyn kaikissa hoidoissa, missä itse käyn, niin mä vaan aina vähän niin kuin ajaudun siihen hoitoon, mihin mun silläkin hetkellä kuuluu ajautua. Viimeksi kävin semmoisessa spiraalihoidossa ja tämäkin hoitaja tosiaan sanoi mulle näin, että niitä ei voi kaikille tehdä ja hänen täytyy se informoida, että se ei käy kaikille se hoitomuotokaan, että täytyy olla sitten, siinä täytyy vaan olla jotkut asiat kohdellaan ja se sitten tuntui musta hyvältä hoidolta, niin päädyin siihen. Mutta mulla on tämmöinen käsitys tästä aura-transformaatiosta, että sillä on saatu myöskin, niin kuin monella muullakin hoidolla voidaan saada aikaan, niin on saatu aikaan vahinkoa, tai että se on ollut ehkä asia, jota moni on katunut, että on sen ottanut, mutta mä en osaa selittää, mitä siinä tapahtuu, ja se voi olla yksi syy, miksi mä en siihen sitten edes meniskään, mutta se, mitä olen siitä kuullut, niin siitä on vähän kahtalaista kokemusta. No meillä oli aika mielenkiintoinen, tuossa kun mä järjestin syyskuun alussa retriitin tuolla Tuusulassa, niin siinäkin oli semmoista, että sinne piti tulla eräs tyyppi ja sitten hän aika viime tipassa sit ilmoitti, että ei tullutkaan ja siellä niin kuin kaikki tapahtui sillä vähän semmoisessa niin kuin johdatuksessa, että sitten sinne tuli ne oikeat tyypit paikalle. Mutta hänellä oli just se, että hän kysyi multa ihan suoraan, että ne ketkä on hoitamassa siellä. Eli mulla oli, mä sain sinne moni mun tämmöisiä kontakteja sinne sitten. Ne tuli siinä niin kuin tarjomaan omia tämmöisiä palveluitaan ja sitten saivat pyytää sitä vähän niin kuin alennetun hinnan, että se retriittimaksu tavallaan perustui siihen kanssa, että sitten siellä saa alennettua hintaa tämmöistä palvelua. Siellä oli muun muassa homeopatiaa ja kaikkea, ei homeopatiaa, kuin akupunktio ja sitten rapeseremoniaa ja oli myös energiahoitoa. Niin siellä sitten tämä henkilö, joka olisi tullut pitää tämmöistä joogaa sinne, niin hän kysyi multa, että onko nämä vetäjät käynyt aura-transformaatiossa. Ja sillä mulla tuli heti siitä, kun mä menin sitten lukemaan, että mikä ihme aura-transformaatio, että mä en ole ikinä kuullut koko hommasta, niin mulla oli heti huono fiilis siitä. Niin mä vähän niin kuin sitten aloin spekuloimaan, että millä asialla se kysyy sitä, mutta sitten mä sain vastauksen siihen hyvin nopeasti, että hän sanoi ihan, että hän ei suostu tulla sinne ollenkaan, että jos on joku käynyt siinä aura-transformaatiossa. Että hän sanoi omaan mielipiteensä, että se on niin kuin, että jotain tekemistä saatanalli sen energian kanssa. Ja aika voimakas mielipide, mutta sitten kun sitä on niin kuin ihan omaa intuitiota ja fiilistä ensireaktioa kuunnellut, niin mulla oli heti huono fiilis siitä. Ja sitten kun mä kysyin kaikilta niiltä vetäjiltä, niin kaikki oli samaa mieltä, että heillä on ollut huono fiilis siitä. Ja sen lisäksi siitä on ihan niin kuin mielipidekirjoituksia joltain ammattilaisiltakin. Mm. Että jos nyt miettii ihan loogisesti, ihan omilla aivoilla, niin mä väitän, että kaikki ulkoinen tommonen kontrollointi on huono juttu. Koska meillä on se sisäinen rauha ja turva olemassa täällä. Mutta se, niin kuin sä sanoit tuossa viimeisimmässä kanavoinnissakin oikeastaan, sieltä tuli se kanavointi kirjiltäkö se oli sitten, niin siinähän oli juuri se, että tavallaan että se meidän niin kuin tämä tilanne täällä Suomessa on aika rauhallinen loppujen lopuksi, että se meidän niin kuin keskittyminen aiheuttaa sen niin kuin epätasapainon suurimmaksi osaksi, niin että se, meillä voi olla välillä semmoinen velvollisuuden tunnekin siihen, että me koetaan niin kuin vastuuta, että meidän täytyy lukea uutisia, pysyä perillä koko ajan kaikesta ja niin kuin jotenkin olla siinä mukana niin kuin tukemassa jotenkin henkisesti. Mutta miten se, niin kuin, että meille voidaan tuoda ulkomaailmasta koko ajan kaikkea, että mikä on tärkeää ja tähän sun pitää keskittyä, mutta mikä on meille tärkeää? Niin mun mielestä se on just hyvä pointti siltä kanavoinninkin kautta tulee, että kannattaa välillä asettaa rajoja myös sille ulkomaailmalle, että kyllä meillä niin kuin täällä meidän sisällä löytyy jo aika paljon semmoista, niin kuin, minkä kautta me voidaan niin kuin transformaatiota käydä, että ei meidän tarvitse niin kuin ulkoisia tommosia ihmeteknologioita käyttää, että se kuulostaa mun mielestä todella väärältä,
ylipäätään, että se löytyisi jostain ulkomaailmasta se, kun ylipäätään energiahoidothan perustuu ja parantuminenhan perustuu nimenomaan sille, että ei se parantaja meitä paranna, vaan se on se meidän tahtotila, mikä muuttaa, se tekee sen transformaation sisäisesti. Että kun me tunnetaan turvaa ja luotetaan siihen mahdotukseen, ulkoinen mahdotus on tärkeä, että sitä varten nämä kaikki tapahtumatkin on tärkeitä, että siellä Vihdissäkin, niin siellä siis voi saada energiahoitoa ihan sillä, että menee sinne. Että mun mielestä vaan, tämä on niin kuin semmoista aikaa, että nyt opitaan sitä, että mitä se paraneminen on, mitä se parantaminen on. Että se on vähän niin kuin tässä pedagogiikka-opinnoissa, niin on tullut tietoiseksi siitä, että vaikka sä oot opettaja, niin ei se ole mikään auktoriteetti, vaan sä oot myös oppilas siinä mielessä, että sun täytyy laittaa itsesi sen oppilaan asemaan ja miettiä nimenomaan niin kuin myös tulevaisuutta ajatellen, niin minkälaista yhteiskuntaa me halutaan luoda. Halutaanko me luoda semmoista yhteiskuntaa, missä me niin kuin mennään sen ei tasapäistämisen kulttuurin kautta, vaan just siitä, että mikä on se meidän oma valo, minkä kautta me niin kuin halutaan oppia. Että jos ei ole motivaatiota ja inspiraatiota ja niin kuin sitä, että se liittyy jotenkin meidän siihen elämään, niin se on aika turhaa niin kuin myös kuluttaa tietoa, millä ei mitään tekemistä niin kuin loppujen lopuksi minkään kanssa meidän elämässä. Että tämmöinen oma niin kuin kanta tähän, että voin sanoa ihan suoraan, että se aura-transformaatio niin kannattaa pysyä kaukana siinä mun mielestä, että mä ihan mielelläni astun ihmisten varpaille. Joo, mä oon siinä mielessä samaa mieltä tuosta, mikä mua pikkasen välillä häiritsee tai haittaa vähän keskusteluissa semmoinen, että kun me ihmiset, mä ymmärrän sen, että kun on semmoinen sisäinen turvattomuuden tunne, niin sehän kertoo siitä, että meissä itsessämme on silloin jotain epätasapainossa, kun me joudutaan hakemaan, me koetaan, että me joudutaan hakemaan ulkopuolelta vahvistusta, tukea, apua, neuvoa, ja siinä ei sinällään ole mitään väärää eikä pahaa, mä en sano sitä tai tarkoita sitä. Ja uskokaa pois, mulla on ihan samanlaisia epävarmuuden päiviä, kun mä mietin välillä, että mitä täällä tapahtuu ja onko mä niinku ihan samoin niitä onko ja mitä ja koska kysymyksiä kuin kaikilla muillakin. Mutta semmoinen sisäinen rauhantunne on tullut siitä, että meillä on kaikki tässä hetkessä kuitenkin ihan hyvin. Meillä tulee olemaankin kaikki hyvin, kun me säilytetään se oma sisäinen turvallisuuden tunne ja rauhan tunne, eikä imetä tuota ulkopuolista energiaa, mikä tuot lehtien välityksellä, uutisten välityksellä, ihmisjoukkojen välityksellä jatkuvasti tulee. Ja se tapahtuu tosi huomaamatta, se semmoinen energioiden sisään pääseminen siihen omaan energiakenttään. Ja sitä täytyy vaan opetella suojaamaan ja puhdistamaan, maadoittamaan ja rauhoittamaan. Ja aina jos on tämmöisiä, tekee he sitten hoitoja tai on he sitten kanavoi tietoa tai mitä tahansa, tavallaan kuitenkin mä katson, että vastuullisessa asemassa olevia tekijöitä, on ne sitten kanavanpitäjiä tai energiahoitajia tai yrittäjiä tai mitä tahansa alalla nyt olevia ihmisiä, jotka lupaa tehdä jotakin nyt, että nyt tapahtuu, että nyt meiltä tullaan nyt poistamaan tästä tämmöinen mikä tahansa, jotakin joku tulee nyt tekemään ja poistamaan, ja tässä nyt neutralisoituu, kaikki pahat aikomukset katoaa ympäriltä, puff, nyt ne on pois. Niin kuin tämmöistä hokkuspokkushommaa, tai että jos joku niin kuin sanoo sulle, että mä voin tulla aukaisemaan sulta nyt kaikki sun sakratti, mä voin avata sun tietoisuuden ja tehdä sitä, tätä ja tuota, niin mä suhtautun itse siihen kyllä aikavarauksella siihen, että joku voi tulla tekemään sulle jotakin, mihin sä et välttämättä ollenkaan ole valmis. Toki, jos sä annat luvan tulla sun energiakenttään ja tehdä siellä jotakin, mistä sä et itse ole ihan varma, niin sittenhän sä et voi tietää, mitä sulle sieltä, niin kuin, mitä siitä seuraa sulle. Onko se sitten epätasapainoa, tapahtuuko jotakin, millä sä et todella ole valmis, ja voi tulla tilanne, että sä voit kokea jopa, että nyt mä tuun sit hulluksi, koska mä en ole valmis näkee tätä tai tuota, tai tulee kokemuksia, jotka ei ole sisäsyntyisesti lähtöisin sinusta itsestä. Ja mä en ole ihan varma, että minkä luokan tekijä täytyy olla, että sä pystyt tavallaan edes
manifestoimaan jollekin toiselle ihan vaan omalla energialla jotakin näkyjä tai jotakin kokemuksia, jotka periaatteessa aukeaa sun sisäisestä, sun sakrajärjestelmästä käsin ja siitä sun energiakentästä käsin, niin mä itse mietin näitä aina, että miten, mikä vastuu on siinä, että sanoo toiselle, että mä voin ottaa sulta pois ton, jos sä haluut, tai mä voin tehdä niin, että sulla aukeaa yhtäkkiä tajunnan, laajenee tajunta tosi paljon, tai että nyt koko maaplaneetalta otettiin tämmöinen negatiivinen hommeli tästä pois, ja kaikki on tämän jälkeen tosi hyvin. Mä ymmärrän, jos sillä halutaan rauhoitella, jos sillä halutaan oikeasti rauhoitella, että nyt ei tavallaan tapahdu mitään pahaa, mutta kun sekään ei ole totta, tämä maailma näyttää dualistisesta mielestä tällä hetkellä aivan järkyttävältä, jos sä katsot tuonne uutisi. Totta kai se näyttää järkyttävältä, koska se on sitä osalle ihmisistä. Osalle ihmisistä taas näyttäytyy siltä, varsinkin jos sä katsot niitä uutisia, se näyttäytyy rauhalliselta. Meillä ei ole mitään hätää tässä ympäristössä. Mä näen ikkunasta auringonlaskut, pari lintua, tuuli heiluttaa puita. Tässä ei tapahdu mitään mulle semmoista, mikä järkyttää mua tällä hetkellä. Päinvastoin mä saan jutella ihanan ihmisen kanssa tästä mielenkiintoisista aiheista ja jakaa ajatuksia. Mulla on kaikki tosi hyvin tässä ajassa, vaikka siellä toisella puolella maapalloa nyt sitten tapahtuu niitä asioita, mitä sodassa tapahtuu tai niitä maailman asioita. Eli se on näkökulmakysymys myöskin. Ja se ei tee susta huonoa ihmistä, että sä jätät katsomatta sinne. Se ei tee susta yhtään vähempää myötätunnottomampaa ihmistä, jos et sä katso sinne ja tunne koko aika sitä maailman tuskaa niin kuin joka minuutti. Kun sä et vie sillä niin kuin sitä asiaa eteenpäin. Eli päinvastoin se, että pitää oman itsensä tasapainoisena, mahdottuneena, rauhallisena, ylläpitää sitä energiavärähtelytaajuutta, joka oikeasti auttaa asioita eteenpäin. Se on se sun tehtävä tässä ajassa. Ei se, että sä menet hermostuu joka ikisestä uutisesta ja räyhäät niille, jotka ei hermostu ajatuksena, että miten tässä voi olla rauhallinen, kun täällä tapahtuu tällaisia. Tämmöisiä kommentteja tulee jonkun verran ja mä ymmärrän, että ihmiset nyt rakoilee, koska ne on odottanut jotain ulkoista pelastajaa nyt koko ajan tulevaksi. Me tehdään tämä itse ja meidän täytyy tehdä, meidän täytyy ottaa oma vastuu. Ja sama vastuu on niille, jotka lupaa tuolla nyt ihmisille, että et tulee joku kolmas, neljäs, viides taho, joka korjaa tämän. Sama vastuu nyt on heillä olla sanomatta niitä asioita, vaan antaa ihmisille toivoa ja niin kuin voimaantua siinä, että me tehdään tämä nyt yhdessä ja me tehdään tämä nyt. Eikä ole mitään vaihtoehtoja, ei tavallaan, että ei anneta ihmiselle turhaa toivoa, että joku korjaa tämän. Me ollaan tämä paskottu ja me korjataan tämä. Vastuu. Mä peräänkuulutan vastuuta kaikessa, niin energiahoidoissa, niin missä, mitä me itse puhutaan, miten me itse toimitaan, miten me itse nähdään maailma, mitä me kommunikoidaan muille. Eli tavallaan syötetäänkö me sinne energiaverkkoon jatkuvasti sitä omaa ahdistusta vielä lisää, kun siellä on sitä jo ihan riittävästi. Et mikä valotyöntekijä on valotyöntekijä, jos se sammuttaa valot ja ahdistuu? Eli se on valinta. Kyllä, kyllä. Vastuu ja valinta. Joo, mä itse siis 2021, kun oli tätä korona-uutisointia, niin mähän aloin niin kuin, mulla oli ihan hirveä triggeri toi sana vastuu, silloin kun se korostettiin sitä vastuullisuutta ja niin kuin ihan väärässä kontekstissa, että kun se on niin, kuin niin retuperällä ja väärin, niin kun me eletään tämmöistä, just se Kali Juuga, me ollaan puhuttu Sami Nuorankaan viimeksi livettä siitä Kali Juugasta, kun se on semmoinen niin nurinkurisuuden aikakausi, niin tavallaan me ollaan eletty sitä tässä, ihan eletään toistaiseksikin, mutta tavallaan tässä niin kuin kun miettii näitä tämmöisiä rinnakkaistodellisuuksia tai ihan sama eri tasoja tavallaan ja juuri tätä sanotaan, että tuossa on nyt tuommoinen verho, että sitä voi niin kuin vähän vilautella kavereille tai katsoa itsekin sinne välillä, että mitä siellä on, mutta se vaatii sitä, että mä oon huomannut että niin kuin itse, että on joutunut käymään läpi ihan semmoisia, ja tämä on mun oma teoria, tämä ei välttämättä ole mitenkään paikkansa pitävä, mutta kun on, se on vähän sama juttu näissä synkroniteeteissä, että se voi olla niin kuin yksi synkroniteetti, että joo, kello on 2222, mutta sitten
kun niitä tulee silleen niin kuin 3 tai 4 samaa aikaa peräkkäin, niin sä alat niin kuin miettiä sitä, että mikä se on se todennäköisyys. Ja se ahdistaa, koska sä et pysty silleen ymmärtää sitä järjellä. Ja se vaatii sitä irtipäästämistä tietyssä mielessä siitä kontrollista, että hei, okei, että mä en voikaan mahdottua siihen, että mä tiedän, että nämä toimii, nämä tieteelliset normit ja kaikki tämmöiset niin kuin rakenteet. Niin se sama juttu, kun sitten tapahtuu elämässä jotain, niin kun vaikka itse voi jakaa tämä oma kanava kuitenkin, niin mulla oli siis silloin 2021, vai olikohan se 2020 taisi olla jopa, mä en muista, mullakin on mennyt nämä ajat ihan sekaisin. Mutta siis silloin, kun tuli tämä korona, niin mulla on itsellä semmoinen salaliittoteoria tausta, että mä oon niin kuin jo tutkinut 2017 asti tämmöisiä maailman epäkohtia ja pystynyt sillä aina näkemään vähän observoivasti siitä ajasta, että on vähän semmoinen skeptinen mieli, mutta ihan epäterveellisyyteenkin asti ajattelukeskeisesti on aika paljon täyttänyt päänsä silloin negatiivisuudella. Ja siinä oli semmoinen 3 vuotta semmoista niin kuin, tavallaan niin kuin menestyksen vuotta sitten, että sitten sai sen terveyden tiettyyn pisteeseen kohotettua. Että tavallaan tuli se, niin kuin, se salaliittoteoria ajattelutapa, eli tämmöinen skeptinen mieli, niin se alkoi kohdistua sitten terveyden asioihin, että mä aloin kohottaa omaa terveyttä just tämmöisillä eri ruokavalioilla. Tottumuksilla meditoimaan. Aloitin meditoimisen 2018 silleen, että mä pystyn ehkä 20 sekuntia pystyn olla niin kuin paikallaan. Ja sitten alkoi tulemaan niitä kaikki ihmetunteita ja ajatuksia, että pakko mennä jonnekin kontrolloimaan jotain. Niin sitten 2020 mulla tuli semmoinen, että tuli tää, mulla oli itsellä kaikki niin kuin musiikkialalla ensimmäistä kertaa niin kuin menestyksykäs vuosi. Ja siinä mulla oli paljon niin kuin musikaalikeikkoa ja mä opetin musiikkiopistolla ja kaikkea. Ja sitten tuli tämä maailmantilanne, niin sitten se oli sitä, että oli aika paljon himassa. Ja niin kuin tutki sit sitä ilmiöä taas. Tuli se salaliittoteoria mieli. Mä halusin puhua salaliittoteoria tästä niin kuin ajatustavasta ja siitä niin kuin ilmiöstä. Ehkä enemmän niin kuin tämmöisenä kriittisenä ajattelun asenteena, että pitää asiat vähän silleen niin kuin semmoisessa vähän salapoliisi observaatiotilassa, että ei niin kuin silleen usko ihan kaikkea ja itse tutkii ja tekee töitä sen eteen. Niin siinä mulla kävi silleen, että se maailmantilanne, se vuosi oli semmoinen, että joutui taas niin kuin keskittyä siihen terveyteen, että hei nyt taas tämmöinen epäterveelliselle tasolle, että mä ajattelen liikaa. Ja me voidaan niin kuin miettiä vaan sitä, että miten epäterveellistä se on ajatella liikaa. Koska se vie meitä aina pois siitä läsnäolon tunteesta. Ja sen takia mä oon niin kuin korostanut sitä ihan kaikissa tämmöisissä haastatteluissakin, että jos jotain pitäisi sanoa ihmisille, niin se on just tässä ajassa niin kuin korostetaan, ihan tässä viime kuukausien aikana on korostettu sitä maskuliinienergiaa. Nämä molemmat energiat on tärkeät, feminiininen ja maskuliininen energia. Mutta tässä ajassa mun mielestä se jotenkin korostuu se, että kun me tehdään asioita niin me, ja semmoisia mielekkäitä asioita, niin me ollaan niin kuin läsnä olevia. Ja se on ihan mieletön se niin kuin ajan taju just niin kuin hävii kokonaan, kun me tehdään jotain mielekästä. Että se on niin kuin tosi mullistavaa tai silleen myös protestoivaa tietysti mielessä tässä ajassa, että me ei niin kuin lopeteta sitä meidän toimintakykyä tässä ajassa ja lamaannuta sen tiedon, negatiivisen tiedon takia, vaan niin kuin tehdään jotain mielekästä. Joo, no mä nyt tuli tämmöinen puheripuli, mutta mun pointti oli se käytännössä, että kun joskus voi tapahtua niitä negatiivisia asioita susta riippumatta, että sulle ei ole vaan mitään kontrollia siihen, niin se voi olla paras niin kuin opettaja niin kuin oppia vähän niin kuin muidenkin hyvinvoinnin takia niin kuin pääs lopettaa se kontrolli, koska loppujen lopuksi kukaan ei hyödy siitä, että me huolehditaan muista ihmisistä, vaan se olisi niin kuin paras niin kuin keskittyä vaan itteensä. Ja se on kaikista vaikeinta ja mullistavinta tässä ajassa, että niin kuin poistaa ne uhkakuvat ja kaikki maailman tilanteet, vaikka miten isoja ja tärkeitä ne on, niin se on niin kuin tosi iso teko, jos pystyy oikeasti vähäksi aikaa pistämään pois ne.
Ja sehän tuli siinä sun viimeisessä kanavoinnissakin esille, että se on ihan totta. Niin, että se myötätuntoisin teko, mitä voi tehdä, ei ole se, että sä itket täällä kotona niin kuin jokaista maailman kurjaa kohtaloa, vaan se, että lähettää sinne sitä rakkautta ja valoa sinne, missä sitä ei ole. Ja sen jälkeen sitten täytyy päästää siitäkin irti, että ei niitä voi jäädä märehtimään. Se on vähän niin kuin rankat ammatit, missä tulee nähtyä erilaisia ihmiskohtaloita, niin ei niitäkään voi viedä kotiin. Se ei toimi niin, se auttajan työ ei toimi niin, että sä kannat joka ikisen ihmiskohtalon aina mukana, vaan sä teet sen hetken jotakin, jotta sä autat siinä. Ja sen jälkeen siitä päästetään irti. Ja niin tämäkin toimii, tämä tämänhetkinen juttu, että kun me ollaan tämmöisissä energioissa. Ja kun tämä ei tule loppumaan tähän, kun sieltä tulee niitä aaltoja, lisää aaltoja, semmoisia uutispommeja, uutistsunameja yksi toisensa jälkeen. Ja aiheet saattaa olla tosi kovia ja tiukkoja ja saattaa näyttää uhkaavalta. Ja ne on niin kuin, tämä ei ollut nyt vielä niin kuin tässä, eikä millään muotoa ei tämä ratkaise mitään tämä, että me nyt nähdään tuossa tuommoinen pari sotaisaa juttua maailman uutisissa. Tai että kun tämän, jotenkin tuntuu, että on vasta semmoinen pelottelematta ketään, niin kuin alkusoittoa sille, että tämä muutos nyt käydään läpi ja se tapahtumia tulee ja se on tapahtumia ketjujen niin kuin sarja. Ja tästä täytyy vaan opetella oikeasti nyt sitten surffaamaan tässä kaiken keskellä ja tekemään se oma duuni. Ei me voida harhautua tuonne. Sitähän siinä yritetään, että ne valotyöntekijät harhautuu tekemään jotain muuta kuin sitä omaa tehtäväänsä. Ja tämä on valitettavan nyt paljon näkyy se rakoilu siellä, että ihmiset on mennyt niihin synkkiin vesiin ja ajatuksiin. Ja siinä jos semmoisen huomaa, että tapahtuu, niin sitten käydään se oma prosessi uudelleen. Katsotaan, mitä sieltä nousee pintaan, käsitellään ne, koska silloin siinä on kysymys silloin omasta prosessista. Ja että se täytyy käydä läpi ja sen jälkeen astutaan takaisin siihen tehtävään valon puolelle. Mutta tosiaan olin tuosta sanomassa vielä tuosta maskuliini-feminiini-energiasta, kun sieltä joku kirjoitti siitä, että nyt ollaan siirrytty myös siihen ihan aktiivisen tekemisen vaiheeseen. Eli me ollaan nyt tässä viimeiset kuinka monta vuotta, me ollaan tässä nyt puhuttu ja jauhettu tälleen niin kuin ajatustasolla tästä, että maailma tässä muuttuu. Ja tulee tämmöistä tapahtumaa ja sitten täytyisi tehdä niin ja näin ja sitten tulee noin ja noin. Me ollaan ehkä herkästi jääty vähän siihen semmoiseen ajatustasolle niiden asioiden kanssa, että me ei ehkä olla huomattu sitä hetkeä, missä astutaan tekemään fyysisesti asioita. Eli se on fyysistä tekemistä, että me esimerkiksi tavataan muita ihmisiä just ihan livenä, mennään ihmisten luokse, ihmisryhmiin, mennään tapahtumiin, verkostoidutaan, tehdään jotain ihan konkreettisia asioita ja varsinkin ollaan ajan hermolla, jos tulee niitä uusia juttuja, mitä voidaan tehdä yhdessä, niin tehdään sitten myös sitä, että ei riitä, että aina vaan ajattelee, vaan että ihan fyysisiä asioita, fyysistä auttamista, jos se auttaminen pitää kohdistaa ihan siihen lähipiiriin, siten tai jos nyt joku haluaa auttaa vaikka pakolaisia omalla alueellaan, niin toki, jos se tuntuu siltä, että se on se, mitä haluaa tehdä. Mutta että fyysistä tekemistä sen vellomisen sijaan, niin sillä me saadaan aikaiseksi. Ja vähän semmoista lilluttelua, niin kuin tuossa nyt, niin maskuliinisuus ei hyväksy alistamista. Miehetkin on feminiinisiä. Mä näkisin tämän jotenkin semmoisena, että ollaan päättämättömiä. Ollaan hukassa omasta energiastansa. Et toki naisetkin voi olla hukassa ja ne on feminiinienergiassa, mutta toisaalta naiset voi olla hyvinkin päättäväisiä. Mä näen sen enemmänkin, että ollaan vähän astuttu ulos omasta voimasta, on se sitten kumpi tahansa. Niin se on vähän sitä semmoista, niin kuin me emme nyt oikein tiedä, sitten katsellaan vähän miten muut tekee. Keto toimii rasvan polttoon, se on kyllä näin, mutta sitten täytyy löytää semmoinen tasapaino siinäkin. Jollekin sopii tosi tiukka keto, jos on sokerikoukku, suosittelen sillä sen saa katki ainakin, mutta onko se pitkän tähtäimen, pystyykö sitten vähän kuitenkin lisää niitä hiilareita, niin se täytyy sitten itse löytää oman kehon ja olonsa kautta, minkä verran ja mitä hiilareita,
mikään sokerit ei kuitenkaan ole mikään hyvä ratkaisu edes. Mä käyn mulle. Joo. Käyn vähän läpi näitä kommentteja vaan ihan silleen nopeasti. Moi moi. Joo. Mutta se omassa voimassa oleminen ja tässä hetkessä läsnä oleminen on tärkeintä, mitä me nyt voidaan tässä itsemme ja muiden hyväksi tehdä. Ja semmoinen, niin se kuulostaa itsekkäältä, että keskitytään nyt oikeasti omaan itseen ja siihen ihan lähiympäristöön, mitä siinä on näkyvillä ja onko siinä jotakin, mihin me voidaan puuttua tai mihin, mitä me voidaan auttaa tai tehdä. Ja muussa tilanteessa niin vaan pidetään yllä nyt sitä positiivista energiaa. Eikä tarvitse aina jaksaa. Mä olin viikonloppuna aivan dead. Mä nukuin vaan ja nukuin. Ilmeisesti oli todella tarpeen, tuli se nukkuminen, koska myöskin unen aikana se keho korjaa siellä, tekee niitä prosessejansa ja eheyttää ja meitä myös siis päivitetään unen aikana. Tämä oli mielenkiintoinen, että mitä mieltä kvanttikonstellaatiosta? Mä en osaa olla mitään mieltä tuosta. Mikä on kvanttikonstellaatio? Pitäisikö tietää? Mä oon kuullut pelkkää hyvää sit taas siitä, että se on kuulemma tämmöinen edellisiä elämiä, vähän tämmöisiä niin kuin, no yksi kaveri kertoi just, oli tuossa vieraana, tuossa vähän aikaa sitten, niin hän kertoi mulle, että oli niin kuin päässyt käsiksi tämmöiseen niin kuin evakkotraumaa. Ja se oli hänen niin kuin serkun puolelta. Että sit se herätti mussakin heti sen, että niin totta, että itselläkin on semmoinen ihan varmasti, kun se on niin tuossa lähisukupolvi, niin kuin mitä kaksi sukupolvea takaspäin, niin siellä on se tapahtunut tämmöinen, että kyllähän ihan mielenkiintoisia, niin kuin, no tota mä voin ehkä sillä ajatella, että se kvantti, eli periaatteessa eikö se ole kvanttihypnoosi, että semmoista rentoutuksen kautta käytännössä päästään käsiksi asioihin. Mm. Ei ilman mitään laitteita, kun mun mielestä se on vähän niin kuin outo, noi käytetään jotain ulkoisia niin kuin tommosia laitteita, että siinä kun niin kuin kajotaan meidän energiakenttää jollain epäluonnollisuudella, niin se ei resonoi mulle ainakaan. Mm. No mä oon ollut tästä koko aika hieman eri mieltä, mutta tokihan me voidaan olla. Tiedän paljon ihmisiä, joille ei resonoi niin kuin laitteet ollenkaan, ja sitten tiedän, että on paljon ihmisiä, joille erilaisista terveysteknologisista laitteista puhuminen saa heti aikaan sen, että nyt ollaan väärällä asialla ja nyt on muuten saatanasta sitten tämä. Mä en ehkä lähtisi ihan niin jyrkästi kuitenkaan tollekaan linjalle, koska sitten taas mä itse näen sen niin, että on niin paljon terveysteknologiaa, joka on sitten taas, ei ole vaikka maaplaneetalla ollut käytössä, jota on sitten taas muualla käytössä, millä voitaisiin tehdä ihan hyviä asioita, niin en lähtisi niitä ihan silleen noin jyrkästi sitten taas pois sulkemaankaan, vaikka ihminen pystyykin tietenkin käynnistämään sen parannemisprosessin ihan sisäisesti. Mutta me ei olla, me ollaan niin kaukana vielä siitä, että me tullaan tarvitsemaan jonkin verran myös apua siinä tässä niin kuin muutosvaiheessa, missä joko meitä ihan opetetaan kädestä pitäen, miten ihminen itse käynnistää parannemisprosessiin, tai sitten hän saa apua energiahoitojen muodossa. Mutta mä olen itse saanut apua myös ihan vaikka sanotaan BMR-laitteesta kiputiloissa, missä on sähkömagneettisesta kentästä kyse. Enkä ole kokenut sitä itselleni muuten kuin hyvänä apukeinona siinä. Mutta toki olen kokeillut paljon kaikenlaisia hoitoja. Mutta tässäkään niin mä ehkä neuvoisin olemaan sillä tavalla jyrkästi vastakkain asettelematta toisiamme, että meillä voi olla siitä eri kokemukset ja eri mielipiteet ja saa ollakin. Että ehkä enemmän se semmoinen jyrkkä tuomitsevuus on tässä ajassa semmoinen, mitä kannattaisi välttää. Että ei ne asiat ole aina niin todellakaan niin kuin me ehkä ajatellaan, että just näin tai just noin. Mm. Mutta että mistähän toi lähti tuossa, oli siis siitä hypnoosista. Niin se oli se kvanttikonstellaatio. Joo.
Et en mä tiedä, miten tuollaisessa yhteydessä, sit kyllä siinä mun mielestä vaaditaan ihan ihminen ja ihmisen energiat, jos lähdetään hypnoosihommeleihin, että siihen, miten koneet voisi liittyä, niin en mäkään näe semmoista kyllä, mutta enhän minäkään tiedä niin. Paljon, mitä me ei tiedetä. Joo, kyllä mäkin siis olen kuullut, että että on olemassa semmoisia, niin mitä mä sen sanoisin, kun mä ehkä niinku ajattelisin sitä mun periaatetta, että ei mua kannata uskoa, ei mulla ole mitään ammattiosaamista noista asioista, että vaan omia mielipiteitä, mutta se, että kannattaa aina kyseenalaistaa näissä videoissa kaikki, ei tarvii kyllä mitään ilmaiseksi uskoa. Mun pointti oli vaan se, että kun se ajatusmaailma, vaan se periaate siinä, että jotenkin se, että sun, kun mä tiedän sen ihmisen ajattelumallin, kun mä oon itse käynyt läpi sen joskus 2018 just, niin mä olin eronnut ja sit mulla oli semmosia epäterveellisiä niin kuin tuntemuksia ja ajatuksia, että musta on joku vikana. Niin kuin se, että joku on vikana ja sitten sen kautta sitten, jos alkaa niin kuin ulkomaailmasta hakea sitä ratkaisua, kyllä se on hyvä myös kokeilla eri asioita, mutta mä ajattelen, että se niin kuin tavallaan ei auta, jos sitä sisäistä maailmaa ei muuta. Että kyllä se voi vähän niin kuin jeesaa saada sitä tietoa siitä, että mä en osaa sitä selittää edes, mutta sanotaan näin, että jos käy jossain aurakuvauksessa ja sä näet, että sulle ei näy mitään muuta kuin pään kohdalla jotain auraa, niin se kertoo aika paljon siitä, että sulla on vähän ehkä huono fiilis. Ja se, kyllä sä itse tiedät sen totuuden, miltä susta tuntuu, että se voi niin kuin käydä ihan järkeä. Mutta miten mä sen selittäisin? Niin ehkä toi olisi se pointti vaan, että se on se niin kuin periaate, että on niin kuin inhimillistä välillä, että on vaan paha olla. Ja se kaikki on niin väliaikaista, että jos me niin kuin pää edellä mennään sitten se fiiliksen, niin kuin tehdään päätöksiä sillä fiiliksellä, niin mä en tiedä, onko se ihan niin kuin fiksua tavallaan myös, että se voi olla niin kuin hyvä niin kuin, että pysähtyy ehkä vähän siihen olotilaan, että ne tunteiden niin kuin käsittelyt voi olla ehkä parempi ratkaisu niin kuin, transformoida se tavallaan se energia, että niin kuin pysähtyy läsnä olevasti siihen, mikä nyt on päällä. Joo, ja antaa sen mennä sen tunteen läpi ja kuunnella sitä, että se on, ehkä se ongelma syntyy siinä, että me yritetään poistaa se epämiellyttävä tunne siitä välittömästi aiheuttamasta enempää epämiellyttävää oloa. Ja silloin me ikään kuin torpataan se ja estetään se ja painetaan se piiloon, jolloin se sieltä nousee sitten niin kauan, että me ollaan valmiita se käsittelemään, että antaa sen mennä kehosta läpi ja mielestä läpi, antaa sen tulla ulos ja näkyä ja tuntua. Ja sen jälkeen sanoa sille, että kiitos tästä, että tai kysyä ensinnäkin, että mitä se on tullut sillä hetkellä kertomaan. Ja jos se on surua, niin okei, suree hetken, ei siihen kuole. Tai jos on vihanen, niin on hetken vihanen ja sitten yrittää ymmärtää, että mistä mä oikeasti olen vihanen. Ja sitten päästään siitäkin irti. Ne on ohimeneviä asioita ja niistä kun päästään irti, niin kyllä ne sitten lopulta irtoaakin. Mutta että se piilottaminen ei ole se ratkaisu tai vaimentaminen. Mitäs muuten, mä haluan kysyä, meillä on kohta 2 tuntia ollut tää live, niin onko sulla kiire tai fiilis, että jaksatko vielä vai lopetellaanko tässä pikkuhiljaa? No nyt jos on kysyttävää vielä, niin nyt voisi esitellä sit viimeisimmät kysymykset, niin mä luulen, että voisi olla ihan hyvä lopetella tältä päivää. Mä oon noussut 5:ltä aamulla töihin, niin mä vedän sulle rajat tähän, joo, hyvä, tähän hyvä. 2 tuntiin. Niin saatte vielä kysellä, jos on jotain, niin vastailen kyllä, jos semmoisia tulee. Mä otan näitä täältä esille. Vähän silleen valikoivasti. Ei ole pakko ottaa kantaa kaikkea. Mä vaan näytän näitä, mitä täällä on. Mä haluan tuohon sanoa, että on hyvä olla tietoinen, mitä planeetalla tapahtuu. Ja se on
tavallaan mä oon siitä ihan samaa mieltä, että kyllähän mullekin tulee tietoon erilaisia kanavia pitkin, tulee tietoon siis maailman tapahtumia, vaikka mä en itse niitä aktiivisesti juurikaan seuraa. Mulla saattaa olla semmoinen ajanjakso, että mä saatan joskus katsoa uutiset ihan vaan siksi, mä haluan nähdä, mitä siellä tällä kertaa, niin kuin, mitä siellä pyörii. Ja sitten mä katson sen ohjelman silleen, että aha, tämmöinen uutinen, että mä saatan hymähtää, että okei, tuommoinen uutinen. Ja sit se on tavallaan niin kuin siinä. Se ei aiheuta musta tunnetasolla enää mitään kiinnittymistä, ei aiheuta ahdistusta, että saattaa välillä aiheuttaa vähän semmoisen, että oikeasti, semmoisen reaktion, missä ehkä vähän hymähdään silleen, että jaha, tällainen, että no, nyt me ollaan tässä vaiheessa. Ja jos se pysyy sillä tasolla, että pystyy neutraalista paikasta käsin katselemaan ne uutiset ja kokee, että siitä on itselle, että okei, no, että siitä on hyötyä, että mä pysyn vähän kartalla, niin sitten se voi olla tarpeen sulle ja sä voit niitä seurata niitä uutisia. Mutta siinä vaiheessa, jos huomaa, että alkaa olemaan kiinni niissä uutisissa, niin kuin moni on, ihan semmoiset, jotka ei vielä ole niin tiedostaa sitäkään asiaa, että ne on kiinni niissä uutisissa, niin että se alkaa olemaan semmoista vähän pakonomaista, että pitää katsoa ne joka uutiset ja pitää aina ottaa kantaa, joka kerta jupista vähän itsekseen ja huokailla. No huh taas. Ja niin kuin luoda sinne kotiin semmoinen ilmapiiri, missä ollaan silleen oh my god ilmapiiri. Te tiedätte kaikki, mitä se on. Se on sitä pöyristelyä ja se on semmoisen. Siinä niin kuin tavallaan luodaan tornaadomaista, siinä kasvatetaan sitä semmoista energiaa, mikä ei ole oikeasti kiva juttu, että semmoinen energia edes on siellä kotona. Se on koti, se on meidän rauhan tyyssi ja rakkauden energioiden ja rauhan semmoinen lepopaikka. Niin miksi sinne toisi tuota energiaa? Ja sitten kun se tekee vielä niin kuin itse vapaaehtoisesti luoden sen tilan ja sen paikan sille, oh my god, ja taas. Ja siinä tavallaan ollaan koukus vähän siihen niin kuin draaman luomiseen. Halutaan olla koko aika vähän niin kuin silleen, että ja taas. Ja ne aiheet ei ikinä lopu. Päinvastoin ne jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Niin toi energia ei vie ketään eteenpäin. Tai sitten varsinkin, jos se alkaa muuttua ahdistukseksi. Mitä brutaalimpia juttuja tuolta näytetään, niin kuin jos me aletaan puhua ihan oikeasti niistä uutisista, mitä nyt viime aikoina on ollut näitä. Tiedätte kyllä, mitä niin kuin Israelin, mitä siellä on väitetty, että on tapahtunut pikkulapsia ja muihin liittyen, niin nehän on, ne menee niin, jokaisella, joka hetkeksi pysähtyy miettimään sitä näkyä, mitä he siellä kuvailee, niin se, kehen se ei vaikuta, niin on aikamoinen seppä kyllä, jos te mietitte, jos te päästätte sen sinne ihon alle, oikein näette mielessä ja sen jälkeen tulee se, Herra Jumala, mitä hirveyksiä. Ja sitten jos joku tulee sanoa sulle, että no älä kato niitä uutisia, niin sä suutut sille, joka sanoo, että älä kato niitä uutisia. Sä suutut sen takia, että no miten tässä voi olla rauhallinen, kun tapahtuu tällaista. Okei, no mikä siinä on itse asiassa se ongelma? Se, että sä katoit sen uutisen, vai sekö, että siellä maailmassa tapahtuu niitä asioita, mitä on tapahtunut koko ajan? Vai että meille väitetään, että jotain tapahtuu, koska kaikki ei kuitenkaan ole sitä, miltä näyttää? Niin mikä siinä on se ongelma, niin palatkaa sen kysymyksen äärelle, että onko se sittenkään tarpeen katsoa niitä uutisia. Niin miettikää niin kuin se itsenne kanssa. Jos on fine olla neutraalista tilasta käsi, niin joo, se ei ole ongelma silloin. Kyllä, tässä just Narayana sanoi, että kyllä se on hyvä olla tietoinen, mitä planeetalla tapahtuu, eikä olla laput silmillä. Ja se on, mä haluatko ottaa tuohon vielä? No sä oikeastaan sanoitkin sen. Tuohon mä otin kantaa just. Joo. Sitten tässä oli, että ootapa, ei tässä onneksi ole hirveän paljon. Mitään hajuu. Tässä joku kysyi kanavoinnista. Mä voin siihen ottaa, että kun mä näen, mitä siellä lukee. Kuinka nopeasti sujuu kanavointien kirjoittaminen unenpöppörössä? No itse asiassa mä oon silloin jo ihan hyvin hereillä, kun ne kanavoinnit tulee ja se tapahtuu vaan semmoisessa flowssa. Todella nopeasti kyllä tulee teksti. Skiohoidossa olen minäkin käynyt ja se oli autto kyllä muakin ja siinähän ollaan siis koneessa kiinni. Et sen takia justiin, että mä oon kokeillut kaikenlaisia hoitoja, missä ollaan sekä koneessa kiinni, että ei olla koneessa kiinni energiahoidossa, että se siten, että itse tehdään työskentelyä, että joku auttaa ja
Mä oon kokenut monenlaisista hoidoista apua, eli kokeilkaa semmoisia, mitkä teistä tuntuu oikealle ja hyvälle, oikeasti tuntuu, että ei ole semmoinen, että ei ole ihan varma, että onko tämä mulle, niin sitten se ei välttämättä ole sitten sulle, mutta eipä kestä Esa. Onko sulla tähän jotain, mitä sä haluaisit vielä tuoda esille? Ainakin katsokaa tuossa videon alapuolella siinä kuvauksessa, niin siinä on Tuulen tyttäriä linkkejä, Facebook, kotisivut ja sitten jotain muutakin mä laitan siihen, muistaakseni tapahtumalinkki, että siellä on ne Vihdin tapahtumasta se mainos, kun vähän rullaa sinne alas. Ja siellä on myös, mä vähän laitan omia yhteystietoja sinne, että jos haluaa noita sellomatkoja tilailla multa, niin marraskuulle voi tilaa semmosia sellovideoita, missä mä soitan niin kuin henkilökohtaisen tämmöisen meditaatiotyyppisen. Ja sitten mä just korostan, että ei kannata niin kuin rajoittaa itseään, että jos haluaa tanssia tai haluaa vaan makailla, niin kummatkin on ihan ok. Mutta mä haluan ehkä vähän kommentoida siitä, että kun mulle tuli tosiaan eräs asiakas laittoi videon siitä, kun hän tanssi sen musiikin tahtiin, niin mulle tuli itselle siitä niin kuin apua, että mä tajusin, että ei itse, että mitenköhän paljon tässä niin kuin kärsii vaan sen takia, että ei liiku tarpeeksi. Että sehän on niin kuin se liikkuminen ja tanssiminenhan olisi varmaan mullekin niin kuin hyvä, että kun mä oon aina tottunut vaan soittaa ja olla paikoillaan, niin se, että voisi olla hyvä niin kuin ottaa siitä vähän myös oppia. Oli hirveän inspiroivaa. Tämä on niin kuin inspiroivaa aikaa, että tieto välittyy mun mielestä paremmin sillä tavalla, että on niitä ihmisiä, ketkä tuo sitä se tarvittavan määrän sitä tietoa, kuin se, että sä otat sen tuolta. Mun mielestä se on hauska se mitä toi Jyrki Pykäri sanoi, että ottaa suolarakeen kanssa. Niin, sitähän se on. Sitä se on justiin. Sitä me joudutaan tässä. Sitten mä muistan, kun Jyrki siitä sanoi aina, mä olin, että mitä se tarkoittaa. Ja sitten mä tajusin heti, että no tietenkin sitä, että ei tarvitse ihan kaikkea aina niin kuin tietenkään uskoa. Ja mä harvemmin ton sanon sen takia, että mulla on myös kuitenkin luotto siihen, että aikuiset ihmiset, jotka alkaa vaikka seuraamaan. Mä en sano ensinnäkään minkään mun kanavointivideon yhteydessä sitä, että ota tästä nyt mitä haluat ja jätä mitä et halua. Mun mielestä se on vähän sama kuin mulla ei mitään rituaalia, kun mä rupean tekemään korttitulkintoja. Mä en koputtele korttipakkoja, mä en luettele minkäänlaisia litanioita siinä. Ja tämä ei ole arvostelu niille, jotka sen tekee, vaan että mun tapa on se, että mulla se toimii vaan. Se on olemassa se yhteys siellä ja mä en tarvi siihen mitään rituaaleja, ja mä myös luotan, että ne, jotka ihmiset tulee sen asian pariin, hyvin nopeasti huomaa, onko se heille vai eikö se ole, ilman että mä joka kerran sanon sen niin kuin tavallaan disclaimerin siitä vastuusta, kun päinvastoin jotenkin haluaisi opettaa ihmisiä siihen, että kuunnelkaa se oma intuitionne, ilman että siitä joka kerta teille muistutetaan, että nyt sinä voit olla uskomatta tämän tai uskoa tämän tai nyt älä usko mitä sanon. Ja mä tajun, että monet tarvii sen, mutta me aletaan olla jo niin pitkällä tässä ajassa, että nyt pitää ruveta tajua itsekin asioita. Ja ymmärtämään se, että jos mun naama ei nyt siellä tunnu oikealta kuunnella, niin sitten ymmärrätte itsekin vaihtaa kanavaa ilman, että mä sanon, että voitte vaihtaa kanavaa, ystäväiset, jos ei tunnu oikealta. Saatteko te kiinni, mitä mä tarkoitan? Vaan se, että nyt niin kuin vastuuta lisää, tekoja lisää ja niin kuin se, että tunnustellaan sillä, niin kuin oman itsen keskuudessa se, että mikä tuntuu oikealta, mikä ei tunnu. Ja sitten työstetään niitä asioita, mitkä itsessä saa aikaa, varsinkin semmoisia reaktioita, että rupeaa ärsyttää tai triggeröi ihan sikana joku asia, niin sitten täytyy kääntyä sisäänpäin, ei nimenomaan ruveta huutaa ulospäin, vaan sitten täytyy katsoa vähän, että mikä tässä nyt on, että mua ärsyttää. Näitä juttuja, niin tämä on ehkä se, minkä halusin sanoa, ja haluan myöskin kiittää kaikkia, jotka on minun kanavaa seuranneet ja
seuratkaa Mikkoa. Mä oon kuunnellut myös Mikkoa tässä jonkun aikaa ja varsinkin ne sellojutut. Mä rakastan selloa, mun siis lempisoiti, vaikka mä en tästä soitakaan, mutta siis se ääni resonoi minuun. Mä rakastan, voisin kuunnella sellomusiikkia vaikka kuinka paljon. Nyt mä rupesin ihmettelemään, että miksi mä en ole kuunnellut, koska se voisi olla mulle nyt tosi heittävää ja rentouttavaa kuunnella. Mm. Niin. Kiitos, että kutsuit vieraaksi. Kiitos, että viime onnistui. Mä vähän ollut aikataulua. Ja ihanaa, että päästiin vähän puhumaan musiikistakin. Ei sitä tiedä, vaikka joskus soitettaisiin yhdessä jossain. Vahva tunne tuli nyt siitä, että näin voi käydä kyllä. Ja täällä tuli vielä, että muistakaa, että triggerit voi olla suurimpia opettajia, ja kiitos, oli ihana vieras. Ja ne onkin suurimpia opettajia, ne opettaa meistä itsestä tosi paljon. Mäkin käsittelen näitä, uskokaa tai älkää kuule, vaikka aika usein näitä triggereitä nousee milloin mistäkin, ja sitten joutuu vaan toteen, että jep, ei tarvitse rimpuilla karkuun, kun ihan peili eteen, ja mistä on kyse. Ei se aina mukavaa, mutta se vaan täytyy jokaisen. Ne opettaa paljon. Kyllä. Kiitos, kun pääsit vieraaksi. Mä tähän vähän jään vielä. Mä voisin sanoa tähän viimeiseksi vielä, että tosiaan niin mulla on itsellä tulossa kuukauden päästä muutto. Että mulla on aika isot takuvuokrat ja kaikki tiedos, että auttaa marraskuuhun tosi paljon, jos laitatte niitä sellomeditaatio- tai sellomatkatilauksia. Ja sitten kyllä noita tarotkorttitilauksiakin sinne marraskuuhun mahtuu. Että ja sitten tosiaan 21. päivä nyt on se vihdin tapahtuma tuolla Tuulen tyttärien sivulla, siellä tapahtumat-osiossa. Tuossa on linkki alapuolella, niin pääsee saamaan lisätietoa, niin vissiin vielä vähän mahtuu porukkaa sinne. Mahtuu sinne vielä. Ihan taisi olla se tila semmoinen. Ei vaikka en ole käynyt, mutta mä luulen, että sinne mahtuu ihan mukavasti porukkaa. Niin kyllä varmaan ehkä parikymmentä menee vielä, jos niin moni innostuu, niin sinne vaan mukaan. Joo, ja mulla on itse asiassa kohta 1000 tilaa, ja mä saan täyteen sen, niin auttaa tosi paljon, jos tilaatte tämän kanavan, jos oli semmoista tavaraa, että haluatte lisää näitä harmonian lähteillä podcastiin, niin seuraa mun vieraita, niin täällä on ihan mielenkiintoisia tyyppejä, niin kuin näkyy, niin kiitos kaikille, ja oli mukava live. Kiitos, niin oli mukava tutustua näin naamatusten, ja kiitos katsojille. Kiitos, Kati. Kiitos. Moi moi. Moikka.